No niin, takaisin linjoilla. Aivan loistavaa. Drafti on lähtenyt käyntiin, poistettiin siitä se kahden ylimääräinen viive. Painappa vielä Discordiin toi striimi, niin minäpäs painan. Mäkin pääsen. Painetaan nauttimaan. Niin sanottua naurunappulaa. Joo. No, meillä varmaan tähän olisi joku parempikin tapa tehdä tää, mutta mennään sillä, mitä meillä on. Ihan varmasti. Virallisen speksauksen kautta toki siis esimerkiksi saa mahtavat ominaisuudet käyttöön. Mä esimerkiksi näen, minne sä katsot kameralla se siellä kesken pelin. Nice. Oi, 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 siellä on koko kipeen heropuuli. Onko sekä VD että puulissa. Liitsi? Ei, vaan sekä VD että Liitsi. Siellä on kaksi heroa. Siellä on myöskin toi Bounty Hunter, josta puhuin, koska kipe pelasi ihan päin helvettiä tuossa eilen. Se ihmetteli, että miten se ei tee, mitä ei se kuolee, mutta se löi liian useasti vihua. Se on yksi lyöntiä pois. Mutta mitäs täällä? No siellä on taas johkikselle auki toi vanha kunnon Faceless Void. Jos nähdään yhtä isoja kronoja kuin viime pelissä, niin se on ihan mahdollisesti potentiaalinen ajokone. Sitten taas jos nähdään sitä edeltävän pelin johkiksen Faceless Void, niin tilanne on hyvin erilainen. Jep. Bänneihin menee Omnightia. Ristetä back hiukan ehkä erikoinen banaani. Joo. Ei ole kestäkseni mitenkään super vahva tällä hetkellä. Sen sijaan Chen on hyvin, hyvin metabänni. On, mutta toisaalta taas ihan täysin turha bänni, koska osaako sitä IVP ei mikrottaa? Todellakaan, IVP ei ole kyllä Zenikuskia laisinkaan, niin no, siellä nuoret pojat varmaan pelkää, että setämiehet on aikoinaan pelannut niin paljon StarCraftia, että mikrottaminen onnistuu kuin itsestään. Aivan. Mutta jos nyt mietitään vähän pidemmälle, niin Juketsu kuitenkin on tuolla IVP-puolella se NS-tähtipelaaja, ja kun todennäköisesti pelaa offia. Yksi duumi on Juketsulta nähty, mutta silloin ei voittoa tullut. Mitäköhän siellä tänään mahtaa tulla? Duumi, yöahdistelija, vai kenties jopa kirvesmies. Todella hyvää äänenvoimakkuuden tarkkailua. Ui, VD meni bändiin, eli se on niin varma pörs. Joo, mutta siis voisin syödä vasemman peukaloni, jos omat ei ota litsiä kärkeen. No siellä vähän se tuli. Ei tarvis syödä peukaloa. Joo, voidaan tässä ihan myöntää, että me ollaan tässä IVP:n joukkueen pelaajien kanssa pelaillaan itsekin aika paljon, niin emme takaa täyttä puolueettomuutta, mutta ehkä se on parempi tuoda julki näin selkeästi, että kumman se on juuri näin. Kumpaa kritisoidaan rankemmin ja tota, joo, niin, ja se nuoret, on siis omat joo. Tietysti, koska joo. Omien tiimin vikaan se on, jos tässä päädytään häviämään. Well. Nuoret hurjat lähtee niinku hyvin klassisella kombolla liikenteeseen, että toi Chrono plus Phoenixin muna niin on yksi legendaarisimmista komboista, mitä vittu mä en osaa puhua, se on, mitä pelistä se on löytyy. Asia, että se on niinku semmoinen munaus, mikä halutaan nähdä kerrankin. Joo. Mutta noin 100-prosenttisella varmuudella voi myöskin sanoa, että Juketsu tulee pelaamaan Doomin tässä pelissä. Olisiko näin? Siellä on Juketsulle muitakin sankareita toki auki. On, Doomi on vaan piru hyvää tuota Voidia vastaan. Sieltä ei tule yhtäkään Kronoa pihalle. Niin, eikä Doomikin myöskään hypitä pakoon. Jep. Siitä saa äkkiä tehtyä semmoisen niin sanotun hyvän Linkens-pelin. Elikkä ja siinä ei. Ja siinä kohtaa, kun tuota Voidi ei hypi pakoon, niin se on likainen myyrä ja kuolee hyvin nopeasti muutamaan lyöntiin. Onpa sihijuoma hyvää tänään. Niin on. Nice talker. Sitä mä vähän haistelen. Olin väärässä. Sitä mä haistelen sieltä. Sitten mä veikkaan, että tuossa on Handelsin lina. On. Helposti. Sitten johkiksen hero puuttuu. Sieltä tulee Lifestealer, ei ole vaihtoehto. Voi olla myös Gyro voi olla. Itse asiassa siellä on johkiksen hyvinkin komfortti klikki auki. Kyllä, mä vaan tiedän, onko se ei ole hero tällä hetkellä. Klinks kovin tällä hetkellä sellainen haluttava sankari. Ei. Tämä riippuu tietysti minkälaisia niin kuin perversioita itsestään löytyy, että mitä haluaa, mutta omien tiimi ei sitä vaikka halua. Toista johonkin se on itse draftaamassa, niin ehkä hän arvostaa sitä komforttia korkeammalle kuin mitään muuta.
siellä on Akse kuitenkin linjalla vastassa, niin oiskohan Gyro kuitenkin? Vai olisiko tommonen hassu viiveri? Koska et halua olla sen pyörimisen lähettyvillä, niin mä veikkaan, että sieltä tulee joku range kore. Kato, ei tullut klinkkaa. Klinkkaa otettiinkin nuorille hurjille. Onko se kore? Onko se midi? Mä sanoisin, että se on midi. Mä katsoin, että Phoenix pelaa nelosta. Onko se kolme? Siis nimenomaan se, että muista Phoenix klikkari pois älyttömän huono support pari, mutta... Siinä kyllä puuttuu semmoisia tainnutusmerkkisiä taikoja merkittävästi. Joo. Siinä itse asiassa ehkä invokeri olisi tietysti iso, niin kuin ihan vaan sen kronon ja... Mikäs on kataklysmin yhdistelmällä, että saa tehtyä niin hirveitä asioita, että sitä ei tässä pelissä edes pitäisi olla. Mutta... Jep. Ja sitten siihen vielä Phoenixin muna. Niin. Ja klinkka hakkaamassa vapaasti, niin aivan helvetinmoinen määrä damage. Ei ole helppoa, välttämättä. Mutta kyllä se pitkään mietitään, että mikä se on, että mikä on se, millä tämä pili vielä... taikatempuksi muutetaan. Esimerkiksi Monkey King voisi itse asiassa olla ihan... Ei se on tapparisia. Okei. Jääpuikkoa pöytään. Todettiin, että vihulla on litsinen. Mekin ollaan vähän viilentää tunnelmaa. Joo. Tässähän muuten semmoinen mielenkiintoinen interaktio tulee sitten pelissä, että Nightstalkerin ultin voi canceloida Phoenixin ultilla. Koska Phoenixin ulti tekee aina päivän. 5 seconds. Tota mä en edes tiedä. Vähän tiedetty fakta, kyllä. Onko näin? Mä en muista. Kova. Ainakin se mun mielestä joskus toimi niin. Täytyy sanoa, että näitä niin matchuppia en ole nähnyt todella pitkään aikaan, niin en aivan varma ole. Mutta muistelen, että se toimii. Ja lisäksi mä en ole ihan varma, että oliko se Phoenixin ulti, että se tuottaa päivän vaan sen munan ajaksi. Mutta sehän on aivan valtava ero, jos sä saat 5 sekunniksi Nightstalkerin jäätymään käytännössä. Joo, niin on. Mutta itse asiassa nuorilta hurjilta, onko... Klinkka vai Phoenix mid? Vai kenties AA mid? AA midi olisi kyllä herkullinen. On, mutta silloin siellä ei ole, silloin päästään taas siihen ongelmaan, että siellä ei ole supporttia. Tai okei, Phoenix on kyllä support, mutta pois vitonen puuttuu siitä kohtaa. Se on kyllä näin. Mä itse laittaisin ehkä AA tuonne voidin pariksi Klinkka midiin. Ja... Klinkka en... Mä pistäisin Phoenixin midi linaa vastaan. Ei sekään välttämättä, että huono olisi. Tavallaan Klinksillä olisi kyllä ahdasta linaa vastaan, näin mä väittäisin. Tai pitäisi olla. Sehän tietysti riippuu sitten viime kädessä pelaajista, mutta... Siis totta kai, mutta niin kuin alkuleveleillä, niin Klinkan HP-puuli vaan on niin älyttömän pieni, niin toi lina nussii sut siellä linjalla. IVPkin miettii aivan viimeiseen asti sitten. Ehkä se tuu mieltään Pocket Big Clockwork. Gyro! Ja jatikupteri itse. Koolattu. Go-casterin jaatin oman signature hero suorastaan. Ja Johkis lähtee sitä ajamaan oikein safe lanella. Ja Johkiksella on sama joulupukki. Sieltä lähdetään jakamaan lahjoja koko vihollisen joukkueelle. Juuri näin. On muuten isot hatut tuolla nuorella hurjilla päällä. On taidettu pelata peliä. Tässä luen samalla chattia, niin kyllä se toimii silleen, että Phoenixin ultin jälkeen niin päivä tulee. Mikä on sinänsä, Nightstalkerin ulti on aika iso, siinä on kova cooldowni, niin toi on pirun kova counteri. Tosiaan vaikka ihan sama, sen... vaikka olisi mettässä, niin... Niin siis vaikka sä saat sen, niin kuin, mitä se kestää, se munan rikkoutuminen, se on jotain 5-10 sekuntia, niin se on ihan riittävästi muuttamaan koko teamfightin suunnan yhdellä heitolla. Sieltä tulee, napsataan tilastoja naapurinäytölle. Kipen Litsin voittoprosentti viimeiseltä 30 päivältä muuten. Mitäpä veikkaat, missä prosenteissa liikutaan? En tiedä. Okei, täältä tulee vähän lisää informaatio. Vaikka Nightstalkerin yö loppuu, niin saa silti se bonusdamake ja lennon. Totta, ettei se aivan turhaa, mutta se attack speed saattaa olla aika kriittinen kuitenkin. Toisaalta se flying vision, mitä tuosta liihottelusta saa, että sä näet kaikkien puiden sun muiden yli, niin sehän se on se ultin vahvin asia. Mutta siis mä ajattelin, että tämäkin on sinänsä hauska, koska itsekin on tässä niinku
10 vuotta Dotaa seurannut ja nyt vasta niin kuin mä saan tämmösen tiedon ilmi, että toi right, toimii tolleen. Otas hetki, onko mulla taas näppäimet ihan helvettiä täällä. Joo. Hetki. Nopeat säätötauot. Ai, mulla on joku bindi tuolla päin helvettiä. ei tarvita saada runetappelua aikaiseksi. Molemmat lähtee omalle tolpalle ihmettelemään maailmaa. Dire tuonne ylös ja Radiant lähtee alas. Joo. Mä en tiedä, kuka tuolla nuorilla hurilla tota midiaa ajelee, mutta en kyllä tykkää, jos siellä on klinkka. Mut en mä kyllä oikeastaan tykkää mistään noista muustakaan. Siellä on kyllä siis nuorilla hurilla on todella vahvat teamfight niinku kombinaatiot. Löytyy Munaa, löytyy AA Blastia, löytyy Kronoa. Siis Kronon ympärille niin tohon on ihan järkyttävää määrä läpsyä. Toisaalta yhtä lailla toiseen suuntaan. Grimi kun saa siitä ultin kiinni, heitään tupla Lichin ulti ja tupla Lacuna Blade, niin kyllä sekin laittaa hymyilemään. Tupla raketti. Siinä nimittäin tuota saattaa AA Clinks Void Sectori kadota kartalta hämmentävän nopeasti, kun sieltä alkaa kunnolla paukkumaan naamaan. En joo, osaa sanoa draftin perusteella, kumpi on tässä nyt saamassa etua. En mäkään. Siinä kohtaa, kun Kyrolla on shardi ja tulee Grimin ulti ja tupla raketti, niin herran jumala se rätisee. Se on juurikin näin. Toisaalta sitten taas ehkä tuo nuorella hurilla saattaa olla haastavampi tämä niin kuin, toteutus. Eikö se kuutio? Mikä se sanoo? No, mutta jos taas toisaalta miettii, niin se tarvii Aksen, joka hyppää siihen Krono. Ihan sama missä se on. Se voi kestää ultin siihen. Kyllä, mutta sitten taas tavallaan se fightaminen on tosi vaikeaa, jos siellä on parikin noista isommista ulteista on cooldownilla, niin joo, siinä vaiheessa on IVP:llä hirveä etu. Joo, ja jos Akse vaan saadaan kiinni, että se ei pääse toteuttamaan pahoja kutsumuksiaan, niin sitten menee haastavaksi. Toi Phoenix on kyllä raskas alkulevuilla. Se on kyllä hyvin vahva sankari. Sitä on nähty Dream Leagueissäkin paljon pelattavan. Sillä on hyvä toolkitti, vaikkei varsinaista tainnutusta löydy, niin löytyy hiiliä, löytyy damagea, löytyy attack speedin hidastusta ja lisäksi mobilityy ihan merkittävissä määrin. Sieltä, oho, 40 hyökkäys. Mitäs hemmettiä tämä on? Toi alkaa näyttää johkiksen voidilta. Siinä oli aika erikoinen, lähdettiin päälle. Toista snotti saatiin kyllä alas, mutta niin on kyllä teacherilläkin voidilla pikkasen nyt hankala olla siinä linjalla. Siinä varmaan haviteltiin Ranged Creepiä vähän liian himokkaasti, jos oikein katsoi, mutta joo. Mä veikkaan, että Snottis ei tuu tuolla linjalla hirveen paljon olema, jos toi Phoenix jatkaa tuota kiusaamista. Tilanne on toista alalinjalla melkein samanlainen, että täälläkin on Boss Nelonen on matelissa HP:ssä, mutta niin on Vihun korekin. Joo. Aha, Juketsu. Tarkkana nyt. Ei se lähde. Mut, joo. Siellä muuten AA olisi voinut päräyttää kipeältä Claritun pois, mutta ei sitä tehnyt jostain syystä. Joo, toi AA:n E on pirun kova tässä alkuleveleillä. Se tekee paljon läpsyjä ja siinä on pitkä range. Kyllä. Aika vaikea lähteä treidaamaan supporttina sen kanssa. Joo, kun sieltä naputellaan naapuripitäjää asti melkein. Mut jos tälleen niinku ylimalkas, tai niinku miettii, niin jos mennään suuriin teamfightteihin, niin silloin kyllä nuoret hurjat on edellä. Siellä on sen verran isot teamfight-skillit. Hetkinen. Midissä muuten Handels Linalla on, niin kuin sanoin, Klinksillä on aika ahdasta. Siellä on kätyritappoja 18, siinä mielessä Klinksillä on vasta 8. Tuo on 3 minuuttia melkoinen ero. No siis sitä mä sanoin, että en mä hirvittävästi tykkää tosta, koska Klinks on vaan älyttömän huono ja sen lyönti, miksi sitä kutsutaan? Ei se ole projektiili. Lyöntianimaatio on aika älyttömän hidas. Hetkinen, tulilintu lähtee lentämään pois. Joo. En tiedä mikä siinä oli tavoite, koska sitä ei ehkä voinut vaan kävelläkin, mutta ehkä nähtiin, että pullia olisi ehkä haluttu hakea, mutta siellä ei ollutkaan kriippejä tarjolla. Anteeksi, kätyreitä. Samaan aikaan Snotti saa ehkä sitten pullottua sen yläkämpin, leirin.
Haps, nyt muuten handelsia sattuu. Joo. Tuskin jää, se mutta... Se on ihan fine. Sieltä löytyy pulloa ja... Föröföröä ja... Vaikka mitä. On keijukais tulta. Okei. No, Phoenix kuski. On mitä on. Ja johkis menee... Oh, tekeeköhän johkis matchi? No. Siinä olisi... Tavallaan right-klikki ehkä tässä kaipaisi enemmän, koska siellä on todella paljon tuota taikavahinkoa muutenkin. Mutta toisaalta... Mutta toi, niin mä ajattelin, että toisaalta kun Akse tekee kuitenkin hyvin todennäköisesti... Armoria. Bildin, joka, niin, armoria, niin toi Kyro vaan ei tee asioita, mutta... Armorilla ei ole mitään merkitystä siinä kohtaa, kun sinne paukkuu ihan pirusti magicali. En oo koskaan tullut ajatelleeksi, mutta oli, eikös tuo Revenant's Brooch olisi aika hurja esine tuolle Kyrolla? No, periaatteessa miksei. Siitä pääsis vähän rummuttelemaan. Mut siis sanotaanko, että siihen on vielä 40 minuuttia aikaa, että se mahdollisesti löytyy inventaariosta. Se on näin. Se on Midion kyllä. No ei, 30-20 ei se nyt ihan täysin dominoitu, mutta on se... Handelsilla huomattavasti kivempaa. No joo, ja Linahan on semmonen hero, että... Ei nyt on muuten johtuisella sieltä kun olisi painanut kuun pikkasen aikaisemmin Kagoniin, olisi kyllä kirpaissut. Niin, Lina on semmonen hauska minisankari, että se on oikeastaan ihan sama kuka siellä on vastassa, niin se voi vetää sen Even Steveni. Sillä on niin vahva hönkäsy kuitenkin, niin se saa sieltä väkisinkin piholle asioita. Mennäkö päällä? Ja nyt on muuten johkis taas vähän arvoyhkeellä, koska ei se mitään, tuosta kun huutaa. Itse asiassa. Se on hankala. Hankala tilanne. Saada molemmat korot alas. Valitettavasti... Eiku ei, johkis saa siitä expat. Sen sijaan Kago ei. Sika lähtee pakittamaan. Ei, johkis ei saanut expoja. Eiku johkis tippui ensin. Totta, kyllä. Joo, kyllä. Hankala tilanne. Level 6 tikattu midissä. Melko passiivinen alku. Aha, nyt muuten Sika jää. Siitä ei taida olisi mitään sanottavaa asiaan. Ei jää. Nyt tulee kooli. Kyllä jää. Mutta niin saattaa jo johkistakin kyllä kirvellä tuo. Samaan aikaan ylhäälläkin mennään päälle. Juketsu lähtee taputtelemaan tulilintua pyllyyn. Boksista vaan sanoo Grimin. No joo, mutta... X-Vell. Joo, mutta... Jäi. Kyllä se siitä jää. Sinne on otettu nokkelasti. Ei oo saaneeseen vielä levelattu lainkaan. Kuten nyt harvoin ehkä tossa kohtaa vielä otetaankaan, vielä vitosella ehkä yleisin timingi. Titchi yrittää lähteä haastamaan. Juketsu vain nauraa matkalla pankkiin. Ja nyt tehtiin se, mitä Akselilla on vähän niinku... Hetkinen kanava, kiitos. Johkis pääsee turvallisesti kuitenkin pois. Siellä koreilla on suhteellisen tasaista lästit peli, Akse hieman jäljessä. Mutta toisaalta sitten taas tasoissa Jokiksen kanssa, Jokiksen Gyron kanssa. Ei farssia. Mitäs Gyrohanlahan on melkein täällä jo level 6 taso? Ei, kun vasta oli vitoselle päästy. Se on muuten Kipe ja Jokkis molemmat level 5, siinä missä Sika ja Kago on vasta level 4. Että tavallaan voisi olla menoaika. Mä tykkäsin hirvittävän paljon. Jokiksen tulee bottiin, nyt haetaan tappelua. Ei, mut sille kutosta vielä. Ei tarvita, koska Kagolla ei ole mitään, mitä voisi tehdä. Sieltä kun napsahtaa raketten aamaa, niin kyllä se sitten jää. Niin jää todennäköisesti myöskin Sika. Koska nyt on yö, ja yö hiipiä vain painaa menemään. Kyllä jää. Voidilla napataan sieltä vielä loput. Ei tarvita edes voidia. Sieltä tuplata poffilta. Nyt on muuten johkiksella tilaa rellestää niin kuin, juuri niin kuin haluaisi. Tuo on juuri näin. Ylhäällä. Johkis ei mene tommoseen... Kriippien hakkaamisbildiin, et siellä on jo flag cannoni otettu laisinkaan. Joka varmaan ihan pirun nopeasti, kun siihen saa vähän ite meitä auttaa. Ei! Kyllä se Kago jää sinne taas. Nyt on muuten hankala Axel, koska joutuu kävelemään linjalle. Klinks yrittää lähteä hakemaan vähän alhaalta vissiin marjoja.
joita voisi poimia. Ei lähdekään, toteaa, että ei ole aksia linjalle, minä siellä mitään tee. Samaan aikaan linna taputtelee jo tornia alas Arkane-riimun, loitsuriimun turvin. Siellä on taas varmaan lakunapeleidejä päästä painamaan ihan vaan, koska on tuo Arkane-rune päällä. Jop. Kyllä! Joo, ei täällä mitään tapahdu. Siellä vähän heitellään taikoja, kuten asiaan kuuluu. Ja sitten kävelään pois. Siinä voisi olla muuten paikka. Ei riitä. Ei riitä millä. Oi, tuosta kun olisi osunut, että olisi ollut aika hyvä. No, tietääkö Klinksi, että siinä on sentry vieressä? Se minua kiinnostaa. Molemmilla puolilla. No, aika siis rohkeasti nimittäin tuli. Niin, joo, mutta siis periaatteessa pitäisi aina olettaa, koska Klinkka nyt on semmoinen sankari, jota vastaan yleensä noita sentryjä pistetään. En tiedä minkä takia, mutta oikeasti tiedän, mutta hyvä täsmennys, ettei jää kelkeen epäselväksi. Se on just näin, että ihan täysin nöpöjä olla täällä. Mutta niin Philips Rappar Vondrun on pois. En mä tiedä, johtuuko se niin jostain autispiste tai jostain vastaavasta, mutta aina kun itse pelaa noita invis-sankareita, niin oletan, että vihut näkee koko kartan. Se on yleensä turvassa veikkaus. Alhaalla hän saa kamaa pelejä, mutta siellä onkin Lichin puolti vastassa. Ei pomppaa onnekkaasti, mutta kyllä siitä tulilintiseltä jää, mutta todennäköisesti metsänhenki pääsee Klinksillään putsaamaan pöydän. Molemmat johkis sekä Kippe todennäköisesti tippuvat tähän noin. Tilanne tasoittuu merkittävästi. Toki koko tämä on Handels farmaa niin midiä. Joo, ja toisaalta niin, no, sieltä saatiin se eka tappo. Saatiin massit ja expat. Ja sit sinne saatiin minikin vielä rotatemaan, niin just ihan fine. Linalla on vahinko riimu. Todennäköisesti saa sit taputeltua tornia aika tehokkaasti alas. Katsomaan. Tai Klinksiä selkään myös mahdollisesti. Eikös voida sanoa jotain nerfiä juuri viimeisessä tässä edellispäivänä tullessa patchissa, muistaakseni time dilationiin, kyllä. No, siitä heikennettiin ihan merkittävästikin. Mun mielestä on ihan se ja sama. Mun mielestä sillä ei ole hirvittävästi vaikutusta koko peli. Ei se, en ole voidipelaaja niin hyvin sitä tiedä, tuo näyttää nuo numerot aika isoilta, mutta kun ei voi. Vois koko patchi oli niinku tälleen sanottuna hyvin kädenlämpöinen, ei siinä mitään isoa. Okei, Revenant Broodsiin tuli kyllä. Joo, sieltä korjattiin pari isoa rikkinästä asiaa, mitkä todettiin, että halutaan heti korjata, ja sen jälkeen todettiin, että huhtikuun puolivälissä katsotaan sitten ehkä oikeita patchia. Jep. Sieltä niin, tulee sitten asialle ei joo, sillä asialle ei tehty mitään, että haikkarille meno on edelleen yhtä haastava. Kyllä, mutta nehän yleensä varataan niihin isompiin patcheihin, että kun nyt tulee uutta sankaria ja varmaan muita päivityksiä, niin ehkä sitten. Jep. Molemmat joukkueet istuvat linjoillaan ja lyövät kätyreitä. Mitä tuossa äsken katsoin, niin sinänsä nuorien hurien voidi, niin se oli kuitenkin yöahdistelijaa edellä leveleissä. Et kyllä siellä on tehty asioita. Ja ihan hyvässä vauhdissa olla. Joo, sieltä puuttuu tulilinnulta edelleen level 6. Muuten alkaa olemaan jo aika hyvin tilanne. Networkissa yö hiipiää. Lina tiukassa johdossa. Hetken, mitä tapahtuu? Yhtäkkiä linan, eikö aas oli kultamäärä, väärä nappi. Piti katsoa nettoarvoa. Eikä kultamäärää. Sustains, gold remains. Kyllä se kovin tasasta on. Edelleen. Midistä haetaan gänkkiä. Kolmen miehen voimin. Ja se muuten todennäköisesti riittää, koska tuossa on sentry. Siitä rangelta vaikeasti tuossa. Sieltä löytyy myöskin nähtävästi. No niin, kaikki tarpeellinen löytyi. Taikapölyä, jolla paljastaa Klinksiä. Joo, siis toi Klinksihän on vähän semmonen, että jos siihen saadaan visio, niin se kuolee joka kerta. Ei se kestä yhtään mitään. Ei, tässä vaiheessa myöhemmin hän ultilla saa, ei kun nykyään skella voikin ulti, mikä se on. Deathpactillä saadaan hieman OP-takin, mutta se ei vielä tässä kohtaa tunnu. Orkidi kuitenkin alkaa olemaan aika lähellä, puuttuu enää alle tonni. Orkidi on kyllä tähän peliin ihan ehdoton esine. Kun Klinksillä halutaan lähteä metsästämään niitä tappoja, niin jokainen vihollisen sankareista on sellaisia, jotka halutaan hiljentää ennen kuin niitä aletaan lyömään. Juuri näin.
Voidilla alkoi olemaan salamavasara kasassa. Ei ole tehty Mask of Madnessia. Se on todennäköisesti oikein hyvä valinta. Joo, mä tykkään tuosta. Joo, se Mask of Madness on vähän... se on vähän semmoinen... Korkean riskin esine. Ja mun mielestä se on vähän silleen, että siinä kohtaa kun linja menee päin helvettiä, niin tehdään joku esine, millä pystytään farmaamaan sitten pikkasen noita jungleja tuolla, niin siinä kohtaa se kannattaa tehdä. Viidakko kätyreitä. On muuten Hannu tainnut saada midissä jokaisen voimariimun tähän mennessä. Siellä on eletty yhtä juhlaa. Joo, siis Hannuhan on, no, meidän porukassa, niin se on semmoinen kunnon Hannuhanhi. Sillä käy aina. Aina tuuri. Nyt pitäisi vaan jotain pelejä ehkä lähteä hakemaan lopultakin. Väittäisin, että tässä on kuitenkin IVP:llä on alkuleveleillä enemmän etua. Voidi ei tee vielä yhtään mitään, Klinksikin hieman rajallisesti, mutta sen sijaan taas nimenomaan Grimin ulti, Lichin ulti tekee paljon. Gyrollakin on korkea vahinko jo heti alkupelistä. Että ehkä pitäisi tulla pois sieltä omasta kolmiosta ja mennä vaikka tänne vihollisen kolmioon tarkastelemaan tilannetta. Näytäpä mitä Gyroll tekee. Viiteen mihin se menee. Toi on mielenkiintoinen kiinpaide, mutta mä en pysty valitsemaan Gyroa pikanäppäimillä. Mun ykkönen ohjaa johonkin toiseen. Okei, sieltä on varmaan tulossa Gyrolle ekana. Agha nimiä siellä nähtävästi näyttäisi tekevän. Flag Cannoni. Ilmaista vahinkoa. Ja nyt muuten rakkista sattuu. Ei ole mitään sanottavaa tuossa tilanteessa. Mutta sieltä tullaan hakemaan vastaiskua vielä. Lyödään telet sisään. Hannu menee lyömään. Siitä ampuutellaan Phoenixi. Ei varmaan sai popottua vielä mulan ulos. Sieltä tulee myöskin Krono. Tämä on se kombo, mitä on pelattu. Onneksi Lichin ulti tekee jonkun verran töitä. Phoenix ei pääse pakoon, Juketsu pääsee, Hannulla on hankala tilanne, ei riitä iso stikki, Snottiskin jää, Kipe taitaa myös jäädä, ei ole mitään sanottavaa tuohon. Siellä käytettiin kykyjä loistavassa järjestyksessä, oli ihan hyvä haku IVP:ltä lähteä hakemaan sitä haastoa sen, vaikka johkis tippu, mutta ei otettu huomioon, että siellä on ne isot ultit. Oli aika iso toi, Phoenix kävi jossain 50 HP:ssä ja siihen ei annettu sitä yhtä iskua, niin sai munan pihalle sieltä. Kyllä. Ois kuin... ollut pikkasen erinäköinen, jos se muna ei olisi tullut sieltä. Tää kuulostaa jotain pornoleffalta, mutta ei tää oikeesti oo sitä. Sanoinko näin, että piti itsekin tuohon lohkaista joku huumorihuiskaus, mutta totesin, että ne eivät välttämättä ole näin julkisesti toista kelpoisia. Siellä yritetään taputella vähän naistalkkeria selkään, mutta ei se yöllä oikein onnistu, se vaan juoksee pois. Jyrällä on muuten Ankhanimi valmiina, Flag Cannoni on pystyssä. If you're in the vicinity of Dire's top tower, I'd put on a hard hat. That baby is coming down. Klinksi löydetään, mutta ei tarvita saada. Siellä on iso stackikin tarjolla. Aksella aika hyvä tilanne fightata. Saa Agrattosta, mutta ei pyöri tarpeeksi. Juketsu lähtee hakemaan Klinksiä. Klinksi saada sailensa. Klinksi jää. Saadaan sieltä vihollisen kolmesta myöskin stackki. Juketsu muuten aika lähellä. Olisi voinut sattua paljon, mutta ei riitä. Sieltä saatiin vähän takaisin. Mä en tiedä, että onks mä vammanen vai mitä, mutta mä mieluummin Porygyrolla menisin Milestormiin ekaan Aghaa, mutta... En tiiä. Valintoja on tehty. Joo. Tietysti totta kai ne tehdään suurin piirtein peräkkäin, mutta henkilökohtaisesti mä menisin Milestormiin. Näistä talkkeerita löytyy kultahanska taskusta. Hieman erikoinen valinta, väittäisin. Ei edes oo. Se on ihan ok. Plus Juke on tehnyt ihan sama mikä sankari sillä on ollut, niin se tekee sille kultahanska. Se on kyllä. Laitaan sitä late gamea sieltä. Voi keskittyä enemmän tappelemiseen, kun ei tarvitse farmata niin paljon ja silti ei tipu. Nyt muuten Juketsua saattaa sattua, sieltä pamahtaa kohta orkidinaamaa, mutta Phoenix taisi paljastaa, että Klinksi on vieressä. En mä jotenkin näe, että noin saisi se tapettu, mutta voi olla vähän. Juketsu taisi lähteä pois ilman, että Klinksi edes näkyi, mutta arvasi varmaan, että se on sinne vieressä. Pääsee hiipilään. Joo, pois. Phoenix tuli sen verran päättäväisen näköisesti naamalle, että... No niin. Nyt alkaa oikeesti kuulostaa ihan pornoleffalta. Juhonen kääntää sitä seuraavaa. Täytyy ottaa seuraavan matsiin joku sopiva, että oli... Soundtrack tuolla vielä taustalla samasta sopivaa basson taputtelua. Joo, jotain Barry Whitea, mutta vapaana. Vapaalla lisenssillä.
sellaisessa kohtaa peliä, että tässä ei tapahdu yhtään mitään. Akse on saanut blinkin kasaan, että sielläkin se taas varmaan niin kuin menojalkaa saattaisi vipattaa. Mutta toista on Blade Mailikin aika lähellä ja saattaa tehdä ison eron tiimitappelussa, että saako sen siihen povattua vai ei. Lina saattaa hyvin äkkiä taputella itsensä hengiltä, jos on varomaton. Onnoten täytyy myötä, että Direllä on aika hyvät visiot tuonne radiantipuoleiseen metsään. On. Tiedetään täsmälleen, missä vihollisen joukkue on, ja annetaan sillä saadaan voille tilaa farmata. Siellä kasanotaan myöskin siihen malliin, että en tiedä, olisiko sieltä kenties jonkunlainen savutemppu tulossa. Onko siellä kellään savua, on tietysti oma kysymyksensä. Mitäs meidän Klingalla on? Klingalla on Orkkini. Kato, siellä on sun lempiesine. Kyllä, Falcon Blade. Tuo esineiden Mersu. Olettaen, että Mersu on hyvä auto. Esine, joka voi tehdä jokselle herolle, koska se on vaan hyvä. Kyllä. Tarpeelliset managenit sieltä taskuun. Mä tykkään tosta nuorien hurjien lineupista enemmän. Tää on niinku hyvä tässä 20 minuutin kohdalla sanoa, mutta mä tykkään siitä huomattavasti enemmän, mitä mä tykkään IVP:n lineupista. Mä en kyllä osaa sanoa. Mä oon oikeesti vähän huolissaan siitä, että siellä joudutaan oikeesti näiden isojen taikojen ympärillä pelaamaan niin paljon. Mutta taas toisaalta niin siellä on Klinkka, joka midgameä pitäisi hallita aika suvereenisti, ja sitten kun mennään leittiin, niin siellä on toi Voidi, joka pystyy tekemään hyvin paljon asioita. Sieltä painetaan... Oh-oh. Nappeja, sinne jää. Se ensimmäinen kärpänen. Joo, ja täältä tulee. Ja sieltä iso uuti. Jep. Nyt muuten teacherilla on juhlapäivä. Ei, mihin se lähti? Lähti jotain pakkia, pelataan Grimin uuti, joka ei tee muuten mitään, koska siihen ei minkäänlaista follow-upia laittaa. Nimenomaan, niin ei siellä ollut mitään, minkä takia sä lähtisit pois sieltä. Meet hakkaa sen kyron vaan paskaksi. Klinksillä alkaa muuten Bloodthorni lähestyä. Puuttuu enää muutama satanen. Siellä voidaan huolta käydä vähän torninkialla näyttämässä naamaansa. Ei pelota. Radiant's middle tower is hanging on by a brick. Mut joo, tossa saatiin yksi osa kombo kasaan. Siellä oli se Chrono ja sitten tuli toi Ice Blast. Ei Ice Blast vaan. Mikä toi nyt? Onko se Ice Blast? AA Blast. Se on Ice Blast kyllä. Jäälaukaus. Ai niin, nekin on suomennettu tietysti. Ei valitettavasti oo, mutta mä päätin suomennassa nyt. Ah, okei. Okay. Onko se laukaus vai onko se vaan semmonen niinku... Enemmän semmonen pamahdus? Riippuu kuinka hyvin se osuu, se saattaa myös olla vaan lässähdys. No se voi olla lässäytys. On Radiantilla on aika ahdasta tällä hetkellä, vaikka en mä tiedä pelätänkö sieltä ollaan jotenkin jäljessä vai mikä tässä on tilanne. Networkissa ollaan hyvin tasaan, sieltä Void kiilannut tiukasti kärkeen, mutta ei mitenkään isolla marginaalilla verrattuna muutamaan seuraavaan. Mutta ehkä vähän huolestuttavaa, että siellä Void tosiaan on kärjessä, vaikka Kyron pitäisi farmata huomattavasti nopeammin, mitä toi Void farma. Se on totta, johonkin se on tainnut jäädä muutaman kerran liikaa kiinni. Vähän kiirloisit edes kohta. Siellä on kuitenkin mustaan kuninkaan baari taskussa, niin sitten voi lähteä napsillasi kädessä vaan juhlimaan kultakaan päällä. Voi käydä johkikselle sanomassa pelin jälkeen, että tuhmasti metin Akhaan ennen Maelstormia. Tärkeintähän ei ole se, että kuka voittaa, vaan se, että kenelle voi syyttää virheet. Tuhma talentti! Otit väärän talentti! Ai ai. Mitäs täältä muuta löytyy? Grimi saa kohta ensimmäisen talenttinsa. Inkswellin latausaika on miinus 4 sekuntia on muuten todella paljon. Joo, täällä mennään... Mokeella. Joku taisi itse asiassa kylläkin Dire nähdä, kun tuossa oli vardi, jos oli vaan silmät auki. No ei ne näe, jos Smokella mennään. Ei, nyt muuten jäi Lina. Nyt muuten kyllä Bloodthorni tekee töitä. Herra, tap, jes. Tap, siinä ei ollut Vandelsilla mitään sanottavaa tilanteeseen. Ei. Ja tää on nimenomaan se Linkan timingi tässä kohtaa. Et ennen kuin Vandelsi sieltä saa sen PKP, niin... Nyt sitä voi ajella ihan vapaasti. Kyllä, power spike on suuri. Onko Akselle saatu vielä? Siellä on Blade Mail, siellä Vanguardi, seuraavaksi Ethereal Shroud, joka on varmasti tähän pelin hyvä. Toisaalta Pipekin olisi aika elintärkeä suorastaan, mutta olisikohan siellä Phoenixillä jonossa ei ole ainakaan vielä. Siellä on Shivasia työn alla.
Hetken, mutta onko se? Onko? Kyllä mä väittäisin, että se on siellä niin paljon magic damagea, että se pelkkä resistance aura tekee todella paljon. Joo, no siellä on niin, no, lina ja blitzi. Johkis pääsee juuri ja juuri pakoon. Tuossa kun olisi ollut Gleipnerin taskussa, niin olisi johkis saattanut alkaa itkettämään. Joo, no, ainakin lähtenyt Fountainille. Okei, se taitaa käydä siellä muutenkin. Sä olettais päättänyt tehdä ensimmäisenä Eetterilinssin. Ehkä hieman erikoinen valinta, ei minkäänlaista survivabilityä saa sillä, mutta nyt painetaan nesäänultia. Se hidastuu juuri kuten ennakoitiin. Sieltä tulee mitä A-blasti, mahtavat tulmen miehen A-blasti. Ei saada munakaan tuhottua. Pääseekö Juketsuga pakoon? Nyt. Ei pääse. Johkiskaan varmaan ei pääse. Juuri saatiin Phoenixin hengeltä, mutta muuten täysi team wipe. Klinksikin jäi, mutta toisaalta eipä se kiinnosta, kun Void jää henkiin, Oksi jää henkiin. Taputellaan sitä Midin T2 alas. Voidaan ehkä käydä Haikarissakin vähän kolkuttelemassa, mutta team vibe sille, että no okei, Midi kuoli ja yksi supportti, mutta kyllä toi meni. Siitä 2,5 tuntia kuultautuu yhdestä tappelusta. Se oli todella iso Ice Blast. Oli. Olisi varustelu hyvä tappelu muutenkin ottaa, mutta sillä saatiin viimeisteltyä todella monta. Seuraavaksi täytetään lähteä hakemaan Diren puolelta tuota suurta ja mahtavaa Roshania. Siellä ollaan jo nipussa ja Juketsu on vastassa ottamassa. Jääkö Juketsu? Ei, siellä on blinkki taskussa, ei ole mitään hätää, niin, mutta haisteltiin, niin, että sinne tulee. Varmaan yritettiin sanoa tiimille, että pitäisiköhän teidänkin olla jo täällä. Joo. Mutta vardin alla. Taas on siis, täytyy mennä, Direllä on todella hyvät vardit täällä, nimenomaan tuohon Roshanin vääntöön. Kyllä. Eikä ole se NS-perinteinen tossa. Ja vittu ton nimi on. Teleportti reijän vieressä. Twin Gate. Joo, niin. Kaksoisportaali. Onko se hieno nimi tässä suomeksi? Kaksoisportti. Kaksoisportti. Sieltä lähdetään sanomaan Roshanille moro. Roshan ei paljon lyö, kun tulilintu sen päälle oksentelee. Kuin emoäiti poikastensa suuhun. Tippuu todella nopeasti ja sieltä yritän tulla pissiin Raditin puolelta vähän ottaa vastaan, mutta ei lähellekään riittävän nopeasti. Joo. Lähdettiin pois kaksosportit ja todettiin, että eihän tässä ole mitään järkeä. Koitaan taputella sieltä ehkä teidän ykkönen alhaalta alas. Mutta täällä on Direllä koko kaikki teleportit auki. Hop, sieltä päästään helposti puolustamaan, jos sä olet koodaava. Niin halutaan. Kyllä, jonkun senkin pitää tehdä. Käsitteeksi ne ihmiskunnan tärkeitä työtä. Sitten varmaan halutaan hakea tuota Tormentori. On valtava etu tällä hetkellä kyllä Diren puolella. Nuoret hurjat vaan tekee töitä. Siellä on Aegista, siellä on kultaetu, siellä on vaikka mitä. Siitä se Tormentori vielä, sit 1400. Itse asiassa haetaanko Radiantilta toisen puolen Tormentori? Siellä periaatteessa hyvä setup, jos se tajuttaisi, mutta ei tarvitse olla riittävän nopeita. Hannu lähti sieltä liike pois, niin... Kyllä. Haeta. Tää nyt nuorille hurjille, siellä on suuri etulyönti asema. Kyllä, Juketsu yrittää lähteä päälle, en oikein Juketsu, tiedä miksi. Ei, Juketsu. Mutta siitä teleportilla päästään pakoon, juuri. Ei tullut first hit bashia, vai ehdittiin myös lyömään, ei taidettu. No en tiedä, mä olisin jopa käyttänyt tohon Kronon. Niin, siitä olisi saatu tilaa kyllä millä mällätä. Jep. Toisaalta, kun se koko tiivitaistelukyvykkyys riippuu siitä Kronosta aika pitkälti, niin ehkä sitä halutaan säästää sitten herkullisempiin tilanteisiin. No joo, mutta mä en hirvittävästi tykkää siitä, että sitä säästetään siihen Fiberman. Hyvää yötä, Kipe. Joo. Iisarilta hain pois. Oli hieman off position niin sanotusti toisaalta kartaa kuin koko lopputiivi. Joo, en taas tiedä mitä Kimmo siellä teki. Toisaalta sitten taas jossain niitä kriippejä on hyvä lyödä ja se, että Kipe kuolee on huomattavasti pienempi ongelma kuin että, vaikka, että Johkis Gyrollaan tuolta tipahtaisi pois siis maailman kartalta. Totta kai, mutta... Pikki on aina pikki. Ja tuolla ei team...
team fightiin oikeastaan on mitään, jolle sinne litsin ultia saada. Sitten mennään vähän kouttelun haikkariin. Se tippuu muuten todella nopeasti Klinksin kanssa. Onko siellä Deso jo taskussa? Niin piti sanoa, että onko siellä Deso tehty. Ei ole, sieltä haetaan Skytheä seuraavaksi. Voidilta löytyy Mjölnäriä. Sieltä jäädään vähän taakse kattereet, jos sieltä joku tulisi tyhmästi, niin siitä kronoa painettaisiin varmaan. Nyt muuten... Joo, sieltä tuli se litsin tupla ulti. Pomppii kyllä vähän epäonnisesti. Joo, siitä jää snottis. Munaa ei saada rikottua. Mut toisaalta sieltä saatiin kronomies. Kronomies kyllä tippuu. Ja Klinksiltä saadaan Aegis. Oho, mistä kamera hyppäsin. Ai, nyt jaa, oli iso kooli. Jaa, ai saakeli. Kipeästään takaisin, mutta siitä ei liene hirveästi hyötyä. Minuutti vielä Jane Frostinkin cooldownia jäljellä. Juketsu lähtee metsään farmaamaan tyytyväisenä elämäänsä. Tai varmaan ei kovin tyytyväisenä, mutta varmaan kuitenkin. Sieltä on kyllä lyffi vielä, saadaan ehkä tuo melee-parakki. Lähitaistelu-parakki pelastettua. Ja lähdetään juoksemaan Juketsun perässä, kun Juketsu kävi varastamassa creepy-veivin. Voisi vähän hassu buyback, koska Blitz oli kuitenkin käyttänyt kaikki mahdolliset taikansa, niin ei sitten ole mitään hyötyä. Toista sitä, ehkä saatiin just sen verran sitten pelotettua. Nyt muutenkin me jää uudestaan diebackiin. Nimenomaan. Se oli vähän epäonnistunut sinne ilman, että siinä on ne sentryä maassa. Ja nyt snottis tulee. Pitäisiköhän tässä olla tällainen? Olisikohan se hyvä idea? Kyllä mä luulen, että se snottis on hyvin tehty. Sillä saattaa nähdä noita ihmisheroita. Siellä on monta Klinksin Skeleton Archeria. Tää näyttää hyvin pahalta, siellä on, tai no siis pahalta ei pahalta, mutta koska tässä IVP-puolella ollaan kuitenkin hyvin vahvasti, niin näyttää aika pahalta. Äsken oli kolme korea nuorien hurjien puolella, niin tuolla Top Networkissä, niin... Mä oon tässä hyvin vahvasti, hyvältä. Alan vaihtamaan joukkueen kannatusta niin kuin pikkuhiljaa. Että... Joo, sama. Ja mä oon erittäin huolissaan tosta Nightstalkerin Networkista. Joka jää. Saa BKB:llä ehkä pelastettua itsensä. Ei kyllä. Ei saa. Todella vaikea tilanne. Ei saa. Kyllä se jää. Niin ja jos sieltä saadaan, ei ihan saada auki tuota blinkkiä. Ei oo ultia, niin sitten siinä ei jäädä. Blinkkiin oli ollut sekunti cooldownia, mutta se ei vaan riitä. Mä en muutenkaan... Mut sieltä saadaan saada toiselta kartalta vähän. Ei saa. Ei saada. Ja siitä krono. Jaa, täältä tuli koko saatanan kombo, niin no sinne niin, jää kaikki. Sinne jäädään, sinne. Ja sieltä vähän aikaisin popataan Cooling Blade, mutta sillä ei ole mitään merkitystä, jos vihollinen sieltä kuitenkin jää. Vaikka se nyt onkin hetken aikaa cooldownilla. Täältä saatiin koko kombo. Sinne tuli Ice Blast, sinne tuli muna, sinne tuli krono. Sieltä tuli koko setti. Sika täällä vaan nauraskelee. Sadassa HP:ssa. Ei tarvitse ottaa pakkia. Ei pelota, ei ole mitään hätää. Tulilintu vielä vähän hiilailee siihen päälle, niin hyvä on. Joo. Näytäpäs taas Gyron esineitä. Mua kiinnostaa. No sen ei oo hirveesti sen Akademin jälkeen popannut, että sinne on ilmestynyt BKB. Mutta siinäpä se. Tässä saattaa olla GG aika lähellä. Puolen tuntiin 21 kiloa kultaetua. Yksi tappelu varmaan otetaan vielä tässä haikkarissa topissa aivan kohta. Nyt kun tiedetään, että krono esimerkiksi taitaa olla cooldownissa vielä pitkään kyllä. A-blasti on auki, munaan on vielä minuutti. Siellä parataan Juketsun ulti, sitten saadaan Grimin ulti. Grimin ulti muuten hyvin on. Mihin? Kipen Chain Frosti lähti. Joo, ja iso A-blasti taas. Johkis tulee kuolemaan. Mutta niin jää Klinksikin, saadaan vähän edes takaisin muutama kilo. Mut maksoi Johkisen hengen, niin sikäli vähän huono. Siitä kun spannapanoita voidilla tuli lintua, olisi voinut jäädä, mutta nähdään ehkä toi AA helpommana kohtana, joka varmasti saadaan. Siellä on Nemesis Kurse otettu Nightstalkerille, hyvin high risk esine. Sillä saadaan metsästettyä noita supportteja kyllä varmaan oikein näppärästi. Ison munan esine. Niin, onko sittenkään Phoenixillä tämän pelin isoin muna? Rehellisesti mä en tykkää tosta, että Gyro meni toisena itemina jo PKP. Se on toisaalta... Siellä on kooli, siellä on krono, niin ihan se ja sama. Toisaalta sit taas, jos Phoenix heittää oksennukset naamalle, niin sen jälkeen Gyro ei lyö enää mitään. Niin se PKP on aika tärkeä sinne siinä suhteessa. Siellä on Shivasi saatu kasaan. On vahinkoa, on iloa, on auvoa. Täällä on kolmannen tason poletti.
Eikö ole mukavaa? Terveisiin Johkis. Jaha. Sillä chatissa koulattiin jo GG:tä. Chatissa koulattiin jo GG, mutta joukkue ei siihen usko. IVP uskoo, että täältä tullaan vielä. Kun ne taijat saisi vain sinne jonoon siihen Grimin ultiin, sen Jane Frostin ja Laguna Bladein, niin kyllä se... Onko se Blade vai Coil? No joo. Laguna Bladein, niin kyllä se tavallaan aika paljon tekee vahinkoa, mutta... No niin, mutta niin tekee nuoret hurjatkin, kun ne saa ton kombon sinne, niin sinne ei jää kukaan henki. Se on kyllä juurikin näin. Linalle ei ole tehty juurikaan mitään vahinkoesineitä vielä. Kästeriä siitä rakennetaan, mutta... En tiedä. Lina muuten on hylännyt BKB-suunnitelman jossain kohtaa. Joo. Todettu, että euli varmaan riittää siihen dispeliksi. Joo, no siitä pääsee Plattornin silensestä eroon ja... Viitiksi sieltä... hidastuksista. Oma tormenttori. Sieltä puuttuu vielä shardeja. Mä en niin ihan rehellisesti, mä en vaan näe, että miten... Miten IVP voisi tämän pelin kääntää? Ei se helpoksi ole tehty, se vaatii sen, että siellä jotain mokelletaan tuossa nuoren hurjien puolella, jota tähän ennen mennessä ei kyllä hirveästi ole nähty. Se melkein vaatii sen, että Voidi kuolee hölmästi jossain. No, sieltä lähdetään tässä mokea rakentamaan. Nyt odotetaan jännityksellä, että mikä on seuraava pelimuuvi. Ja... Mennäänkö kolmio hakeen Johkista pois? Joo, sieltä pingattiin muuten skanilla, että siellä on kaveri lyömässä kätyreitä. Sieltä tulee toinen smoke myöskin vastaan. Molemmat taitaa haistella suunnilleen, missä vielä se joukko on. Olisikohan tuolla viisaus riimulla kenties tappanut. Sieltä muuten hetken, saadaanko sieltä klinksi napattua? Nyt painettiin naistalkkeri. Klinksi tippuu. Sieltä valtava kooli. Ja siihen perään vielä Krono. Ei tarvitse olla Kronoa. No, sieltä toi... Miksei se vaan mennä? Ei pääse liikkumaan, siinä oli liikaa blokkia koko ajan päällä, kun tuo Grimin ulti piti paikoillaan. Mutta sieltä tapotetaan Johkiskin vielä, otetaan buybackit. Nyt taitaa olla lopultakin aika viimeisen taistelun. Ei, kyllä tää on GG. Kyllä siellä halutaan päästä vielä kerran napit painamaan. Joo, voidaan sitä painaa, mutta ei tuu kesää niin sanotusti. Koska Johkis ottaa diebackin. Miksi tosta, ei Snottis poppaa Inkswellia, en tiedä. Ei se nyt varmaan siitä kiinni jäänyt. GG huukoltaan. Ei se ole sitä väliä, että jäikö se kiinni vai ei, mutta jos sulla nyt se taikaan auki, niin tuosta hemmetissä sä pistät siis. Ensimmäinen erä nuorelle hurjille. Joo. Tyyli puhtaalla suorituksella. Joo, piti kans sanoa, että ei tässä ikinä ollut minkäänlaista palaa IVP:lle. Tai missään kohtaa. Et kyllä tämän nuoret hurjat oli kuskin paikalla koko peli. Se ihan ensimmäinen 5 minuuttia meni ihan nätisti sanoisin, mutta sen jälkeen aika nopeasti toki. No ekaan 5 minuuttiin ei onneksi tai niinku ratkaista näitä pelejä, että se on aika se ja se sama. Kyllähän sitä GG:tä siinäkin kohtaa monta kertaa kuultu. Joo, ja siis toi Voide nyt ei vaan tee alkupelissä yhtään mitään, niin ihmekkös. Se on juurikin näin. Jäädään odottelemaan seuraavaa erää. Alkanee aivan tuota pikaa. Päivän en hirvittävästi tuosta Nightstalkerista tykännyt pikkinä muutenkaan. Se oli tavallaan näin sen ajatuksen siinä, mutta se ei oikein päässyt sit metsästämään sitä, niitä supporteja niin hanakasti kuin. Mutta siis mä olisin tykännyt enemmän Doomista. Mun se olisi tehnyt huomattavasti enemmän asioita tuolla. Voi olla, että on ihan väärässä. Katsotaan, kysyin pelaajilta, että onko taukoa tulossa. Vai onko tauko niin hanakasti, että siinä ei ehtisi vastaamaan, kun on menty jo. Pieni puhallustauko. Hyvä. Hyvä, eli päästäänkö me kuuntelemaan Exoticaa? Kyllä, se siellä striimissä jo rullaa. Loistava. Loistava. Eikö ookin kiva? Ei muuten rulla. Se on se hyvin hiljaisella ehkä. Aa. Laita täysille. Pistän pikkasen lisää. Mä haen Coca-Colaa myöskin, jos nyt on pari minuutin tauko, niin haen Choca-Cola. Hyvä, palaillaan kohtapuolin asiaan. Mäkin käyn nopeasti tuossa huoltotauolla ja tullaan sitten katselemaan.
Ja takaisin linjoilla siellä lähtee toisen ottelun. Mikä draftaus? Se on niinku kutsuntatilaisuus. Vanha kunnon kutsuntatilaisuus. Hetkenä minä hyvänsä. Dota TV antaa meille pari minuutin viiveen tässä. Niin... Mulla, joo, just itse asiassa eilen mietin sitä, että herran jumala, että Intistä alkaa olemaan kohta 20 vuotta aikaa. Että tässä on oikeasti vanha. Se on kyllä fakta. Ootko koskaan miettinyt, mikä vuosi oli 5 vuotta sitten? Keulaportti. Ei ollut. Ei ollut keulaportti. Muistatko, Jaati, kuinka monta vuotta on siitä, kun me ollaan valmistuttu? No... Koska minä... 7 vuotta. Meidän... Ei kun niin joo, mehän valmistuttiin samana päivänä. Kyllä, meidän dippapaperit voi mennä ala-asteelle. Kyllä, totta. Meidän dippapaperit on täysikäisiä, ei kun... ei. Joku chatissa kysyttiin, että mistä me ollaan valmistuttu, niin molemmat valmistuttiin edesmenneeltä TTYltä. Levätköön hän rauhassa. Nykyään on vain Tampereen yliopisto. No. Koittaapas tämä. Kyllä dippatyön kannessa niin pitää olla ratas. Se on kyllä juurikin näin. Ihan se sieltä lähtee kutsuntatilaisuus rullaamaan. IVP vastaan Nuoret Hurjat, toinen ottelu. Nuoret Hurjat vei ensimmäisen. Ja luossa on jännittävän kutkuttava mittelö. Ja kipeelle löytyy litsi. Se on litsi. Disruptori toki myös. No joo. Ui, se on tikkeri. Siellä on itse asiassa aika tasapainoinen puuli. Mä toivon, että sieltä ei Snottikselle oteta Shadow Demonia. En mä tiedä, Shadow Demon on vahva. Itse asiassa siellä on kipeelle myöskin Miepo. Toi... Ei vaan. Andi 3-2. Se on muuten totta, hyvin kiven komfortti. Mä haluaisin nähdä Meepon tässä pelissä, se olisi mahtavaa. Ihan sama kumpi joku sanottaa. Joo, mä oon melkein varma, että sieltä tulee Undry, koska mä uskon, että Kipe pelaa kahta litsiä putkeen. Voi olla, että on ihan väärässäkin. Vitosen tinkkeri toki myös on mahdollinen. Hurvinkki, otetaan ensimmäisenä vihaisen bannin ja Klinksiä pelataan. Suorastaan respect ban. Ja kun joku miettii, että kuka hullu haluaa nähdä Meepon, niin vastaus on se, että kun ei ole itse pelaamassa, niin miksipäs ei. Joo. No sit sieltä löytyy myöskin Johkiksen komforttien komfort, eli Chaos Knight, mutta se ei ole tällä hetkellä hero, niin tuskin sitä rapataan. Chaos Knight sai tässä pikkupatchissa pienen buffin, 10% kätyrien lifestealia, joka siis on yllättävän paljon, koska se antaa sitä susteenesta taas mennä sinne metsässä juoksemaan ympyrää. Siellä on aika hyvä puuli Johkikselle, että sieltä löytyy myöskin Spectre ja Luna, jotka on hyvin komfortteja. Kyllä, Drobi otetaan pois, Spectre otetaan pois. Ah, tavallaan siis pois. Tämmöistä niin kuin, no, kovempaa kärryroolia ei löydy ehkä puulista semmoisia perinteisiä niin paljon. Siellä on lähinnä Luna Juggernaut, joilla voidaan lähteä myllyttämään. Ehkä tuo CK, Dragon Knight. No niin, mä ajattelin, toi DK on semmoinen, että jollei sitä bännitä, niin se on kyllä melkein pakko pikata tuolta. Se on kyllä... Vaikka sitä on nerfattu, niin se on edelleen... Niin todella vahva. Niin, ja siis niin kuin... Pelaamaan niin kuin jokaisella lanella. Nerfit oli enemmänkin niin ehkä semmoisia quality of life-tyyppisiä, että... Jep. Tämä nyt on vaan järkevämpää, että tämä toimii näin, että kun lohikärmen muoto loppuu ja sä oot tehnyt siitä illuja, niin ehkä sillä epälohikärmen muotoisella illulla ei tarvitse olla splash damage esimerkiksi. No. Mä haluan nähdä myöskin tuolta Handun Tinkeri. Oracle Midi. Siinä olisi pelien peli. Itse asiassa Hannu on pelannut Oracle Midiä. Tietenkin mutta... on. Hannu on juurikin niin likainen. Hannu, no. Eli Handels. Pitäis mennä suihkuun. Radiant gets to ban. TK Banni. Se on hyvä. Hyvä idea. Mutta sanotaanko, että... Oispahan... No, tällä kertaa mä en ihan uskalla peukaloani syödä, mutta... Juon kaljan, jos Undy ei ole first pick. IVP:n puolella. Windrangeri viimeisenä bännä. Nyt varmaan mietitään sitä, että olisikohan Nuorella Hurjaa kuskia tuolle
hämähäkki mamalle. Ja, hyi. Ja jos nuoret hurjat pikkaa Undyn ekana, niin sitten sieltä tulee litsi IVP:n puolelta. Tai Disruptori, mä veikkaan, että IVP ei, haluaa ei, jo, myöskin... se on niin varma paskahuussi, Kimmo, että niinku ei... ei tässä edes tarvii miettiä. Mä veikkaan, että sieltä halutaan myöskin saada Hanulle. Handelssi haluaa pelata pangolieriä, veikkaisin. Joo, tai Hanulla on myös semmoinen joku perversio tuohon Miranaan, että saattaa olla myöskin Mirana mid. Mä jotenkin epäilen, että piti juuri sanoa, että niin Juketsu haluaisi ehkä Death Prophetin sieltä, mutta sitä ei anneta. Joo. Sen sijaan siellä on Marssi poolissa, joka toki voisi tehdä isoja pelejä. Ja nyt katsotaan, kun sieltä tulee paskahuussi. Undying. Mitä ne edes miettii? Se on niin varma paskahuussi, ei, niin kuin, ei kahta sanaa. Paskahuussilla tarkoitamme siis Tombstonea. Hautakivihän, sinne voi mennä istumaan sitten sen Shardin kanssa ja hukata oman heronsa joka kerta, kun painat siitä, että mitä tapaa, mihin mä, missä mä oon? Joo. Mikä siellä on? Siellä mietitään kuitenkin. Siinä mä veikkaan, että siellä haluttaisiin ottaa jotain muuta kuin Undy, mutta sitten tässä saman aikaan Comfort Hero on aina Comfort Hero. Mä jotenkin, no, siis kun, jos tuolta poistaa, no okei, siellä on toi litsi, mikä on, kyllä sieltäkin mulle löytyy hero, Comfort Hero joka tapauksessa. Tässä on niin kuin tässä myyräliigassa on vähän sellainen harmillinen piirre, että niissä kaikissa joukkueissa melkein on joku pelaaja, jolla on pikkasen kaponen heropuuli, ja jos se target bännätään, niin sä teet sitä yhdestä pelaajasta efektiivisesti hyödyttömän, mikä on hieman haikeaa. Omni Knight ja Shadow Demon. Ei vittu! Miksi? Se Shadow Demon ja se on kova. Ei, no kun ei sillä se on kova. Kuskia tuolla. Nyt puuttuu kuski. Älä nyt, oot on väärinen, sitä on Snotti söylännyt yöt päivät läpeensä. Siltä puuttuu kuski. Mutta se on kyllä totta, että noi kumpikaan ei kyllä Death Prophetille hirveästi mitään tee. Tuon Omni-Knight on ihan hyvä. Sillä saa Heltergenia, selvitään ehkä niistä, ja Physical Resistance, ja selvitään siis haamuista, mä... mutta... Joo, ja mä tykkään Omni-pikistä sinänsä, koska se on hyvin flexi kanssa. Sitä voi varmaan... pelaa koreina, sitä voi pelaa supporttia. Niin itse asiassa varmaan se, että tässä ideana onkin, että Omni-Knight otettiin vähän sillä että se on joko nelonen, mutta saattaa olla myös midi. Joo, ja saattaa olla kolmonenkin. Jäämme jännityksellä odottamaan seuraavaa valintaa nuorilta hurjilta. Joo, mutta sitten sieltä Jukelle löytyisi myöskin Marssi, jolla pystyy tekemään piru isoja pelejä, sieltä löytyy tuski. Nuoret hurjat ottaa tässä kohtaa Lunan. Ei, Mars. Ai. Mars on ai, vitsi. No todella joo, ja vahva. Siis, ja Klimpse plus Areena, niin... Siitä ei kyllä lähdetä minnekään. Ei, ilman PKP:t. Marssi sai periaatteessa pienen nerfin nyt, kun Revenance Brutesilla ei voi enää kriittisiä iskuja lyödä, mutta no sillä ei ole mitään merkitystä sen varsinaiseen utility-valueen. Nimenomaan, koska ei se kuitenkaan ole pakollinen sinne tuolle herolle. Ei ole, se oli vaan todella hyvä hetken aikaa. Joo, niin oli. Mutta se koko itemi oli rikki. Nämä on juuri niitä asioita, mitä pikkupatcheissa korjattiin. Todettiin, että nämä pitää korjata heti, koska ne rikkoo tätä peliä liikaa. Ja sitä niin kuin, Revenance Brutesia käytettiin vähän eri tavalla kuin ehkä pelinkehittäjät siitä oli ajatelleet, että käytettäisiin. Joo. Mutta siis Tinkeri sai ihan hirvittävän buffin tähän patchiin. Kyllä, armoria tuli pari lisää ja Matrixiin tuli mitä castrangeja. Joo, jos sille löytyy kuski, niin mä ottaisin sen tuolta. Nyt on muuten, nyt olisi Undyingin aika hyvä pikki itse asiassa ihan senkin takia, että tuohon Marsin areena ahdistaa vähemmän kuin siinä on pönttöä siinä ulkopuolella. Joo. Ja mä veikkaan, että sen takia Undyingia tai Litse ei napattu, tai niin kuin kipeheroa ylipäätänsäkään tuolta napattu, koska sieltä löytyy useampi hero, mitä kipeä pystyy ajamaan, niin sitä ei ole pakko napata tuosta first facea. Nähtäisiköhän me Juketsun Darkseer? Mutta siis... En tiedä. Ei se itse asiassa ei se kovin hyvä ole. Siinä pitäisi saada se lunata Juggernauti vastaan, niin sille saisi valuea. No, mutta siis mä en oikeasti ymmärrä, että minkä takia noin kaksi heroa napattiin tuohon DP:hen, koska mä tiedän. Ei DP:tä kiinnosta. Siellä voi olla tietysti pojilla enemmän... Kato, mikä sieltä löytyy. Sieltä löytyy kakkahuussi. Joukkueella saattaa olla enemmän infoa toisistaan kuin meillä on,
jonka varassa näitä valintoja osittain tehdään. No siis, joo. No siis mä voin koolata jo tässä vaiheessa, että toi Shadow Demoni ei tule tekemään yhtään mitään tässä pelissä. Chatti toivoi Juketsun Broodia. Se olisi kyllä likonen. Sieltä otettiin se Luna. Se oli ihan hyvä ihan senkin, että se olisi nuorilta hurilta ollut aika tiukka valinta tuohon vielä komboon. Toista yhteen, niin siihen voi ottaa se Juggernautti. Joo. Tai jopa Muerta. Ja se on muuten Omnikolmonen ihan selkeä. Kyllähän se siltä alkaa näyttää. Mutta se on taas semmoinen, no okei, okay, kyllä se pystyy seivaamaan. Voi olla myös Omni Midi. Mut kun ei tämä Omni niin kuin, ei sen ulti pelasta esimerkiksi DPltä. Ei, mutta se tekee todella hurjaa vahinkoa. Pure damagea. Tekee, mutta niin kuin... Bite niin. Damagea kai sitten suomeksi, kun se on englanniksi. Bite vahinkoa. DP pistää ultin päälle ja painaa kuuta ja letku kiinni ja kaikki jää ihan sama, onko Omni ulti päällä vai eikö se ole. Tosi sitten on aina paskahussi, mihin voi mennä. Kyllä siinä on ihan nappeja. Istumaan. Tällä hetkellä tuon tuumpiinhan ei ole mitään kovin hyvää vastausta. Aika hitaasti lyöviä miehiä valittu ja naisia. Tämä ihan paikkaansa. Et siinä mielessä Broad Mother olisi itse asiassa senkin puolesta aika kova valinta. Pango myöskin voisi toimia. Joo, Hannuhan on. Hannulta löytyy Pongon ajokortti. Sinne se Pango tuli. Väärälle puolelle. Näin on vähän siis väärälle puolelle, mutta kato, se meni mukavasti tuonne Marsin kilven taakse. Kyllä, nyt ei tiedä enää IVP, että mikä hero sinne edes tuli. Jep. Viimeinen pikki nuorille hurjille. Sieltä haetaan varmaan sitä pos ykköstä, niin se on varmaan Muerta tai Juggeri. Muerta. Hannu tulee, joo. No, toi oli toinen vaihtoehto, niin tää on ihan varma Hannun tuski. Tai itse asiassa toinen vaihtoehto on se Mirana. En kyllä välttämättä tuskin. Niin mä ajattelin, että tuski on... No, saa se Pongo ultia lyötyä ja jne. En tiedä, onko tuolla mitään sellaista, mitä oikeasti, niin kuin, jos miettii hän, että ketä osaa pelata mitäkin. Ehkä Earth Spirit voisi olla aika tiukka. Ei lähe, ei lähe. Vaihtoehdot on Mirana tai tuski. Ei ole muita vaihtoehtoja. Kyllä, sankareina olisi, mutta tietysti se, että osaa kukaan pelata, on sitten eri asia. Viimeisellä sekunnallisesti mennään, ja viimeinen pikki on Lichin. What? Undying pelakin positia kolmosta, ja Omni Knight menee midiin, väittäisin. Sieltä otettiin semmoinen kierre. Ei! Hetkinen, mitä tapahtuu? Oh, midi, Omni. Oliko... Hetkinen, ei mitä? Jumalauta. Juketsun okay. Shadow Demon. Ei jumalauta. Nyt pelataan metan ulkopuolella isoja pelejä. Ei. Onko voidaanko, se... voidaanko pistää striimi kiinni? Ei. Tästä ei tule hevon helvettiä. Minä pidän tästä. Tämä on juuri siitä, mistä minä nautin. Ei. Meta on niille, jotka eivät peliä osaa pelata. On, mutta saada tähtipelaajalle tollasen hero, mikä vittu ei tee yhtään mitään. Kyllä se tekee vaikka ja mitä. No kyllä. Mutta Simon kiinnostaa, että onko tässä nyt rotatoitu Handels pelaamaan offlanea ja Shadow Demon Juketsun käsissä meneekin midiin. Tätä ei osannut kyllä kumpikaan joukkue varmaan odottaa, saatika yksikään meidän katsojista. Minulla on luottoa Juketsuun, tää on hyvä. Mä luotan kyseiseen pelaajaan, mutta toi... Ei. Ammattilaisen elkeen siellä Jokis ei ole ostanut ollenkaan regenia taskuun. No joo. Muortakaan ei ole toista ostanut yhtään mitään muutakaan. Muuten siis... aika standardi esineitä löytyy. Mä otin jo tämmösen takakenon. Mä vaan seurailen peliä. Sä vaan nautiskelet siitä, kuinka Shadow Demon myllyttää siellä pieroja vihollisen naamalle kuin viimeistä päivää. Mut toi ei oo semmonen hero, millä sä... No. Mä toivon, että mä oon väärässä, mutta niinku ei. En kyllä tykkää. Sieltä missä. Vielä pienet Iswah ja Nessit pöytään. Vähän uhitellaan. Iswah ja Ness! You have my respect.
Siellä varmaan käytiin tiimin kanssa sellainen rakentava palautekeskustelu. Saadaan muuten level 1 tappelu. DP jää. Tuossa ei ole varmaankaan mitään tekoa sillä. Okay. Saattaa jäädä myöskin Disruptori. Sieltä saadaan sen iso Shadow Demonin Disrupti pöytään. Tämä herra tekee töitä, jos joku. Kaksi tappoa ennen 0 minuuttia. Siinä on herkullinen lähtötilanne. No jos vielä... Dissu olisi ottanut oikein skillin, niin se ei olisi jäänyt tonne, mutta... Siinä pelattiin peliä eikä sitä, mitä Guide sanoo. Onks tää... Mä en... Omni Knight, Handel, se Omni Knight menee midiin. Elikkä kolmosen Shadow Demon. Täytyy sanoa, että tätä heroa en ole ikinä nähnyt tässä positiossa, mutta pidän tästä ajatuksesta. En oo itekään nähnyt kolmosena, mä oon midissä sitä kyllä nähnyt ja sitten supporttina, mutta... Mikäköhän? Mä en ihan saa kiinni kyllä tästä niinku tavallaan... Mä en myöskään näe tätä ideaa, koska jos se niinku... Okei, siis hei! Muerta on ainoa niinku semmonen hyvä kohde. Kyllä, ja senhän takia se varmaan sinne muertaan vastaan päätettiinkin laittamaan. Mä luulen, että se litchi ei ollut suunnitelmallista. Se vaan käännettiin siinä kohtaa, kun se muerta paljastui, että hetkinen, näinhän me halutaan tehdä. Joo, ja siis onhan se niinku hyvä toi, että siinä kohtaa kun muerta painaa ultista, niin sä pistät sen palloon, niin se kyllä. Ulti menee aika hukkaan. Ja SD ja Lunani on hyvin klassinen kombo. Kyllä, siinä pusketaan lujaa. Et... Toi Omni on. Se on yksi sankareista. No, se siellä on. Ollaan aika syvälle heti alkuun, kuten Omni no, täällä kuuluu. Ei sitä oikeastaan kiinnosta, se saa niin paljon armoria tuolta. En tunne pelkoa, terveisin Handels. Siellä on pulloja melkein taskussa sen alun tappojen perusteella takia. Ja niin, muuten metsähenkilö on hyvin hankala ottaa midissä. Hanhan on tässä viimeksi kyllä sen alkupelin midissä voittaa, että sikäli ehkä se osataan klikkailla jonkun verran paremmin, mutta ei tätä kyllä helpoksi ole tehty. Mä olet kipeä, sulla on yksi homma. Sä meet vaan lyömään sitä. Villyöty. On kyllä käsittämätön toi Omni Knightin vasaran vahinko, mitä se tekee. On, siis se on ihan järkyttävä. Ja siinä kohtaa, kun se saa vielä shardit ja vastaavat. Sattuu. Ero, mitä näkyy yllättävän vähän, mutta... Nyt muuten johkis. Johkis, mitä sä teet? Sinne jää. Aika nolosti. Herranen aika. Missä on Kipe? Missä on JJ? No, Kipe kävi vähän hakkaamassa. Hetkon, onks tää Mars Nelone? Nyt kun totta muuten, enpäs itekään bongannut aikaisemmin. Että näinhän se muuten taitaa olla. Se taisi olla itseasiassa Dream Leagueissäkin joku sitä käytti silloinkin. Ei nyt ihan ennenkuulmatonta, mutta onhan siinä no erikoinen valinta. Löytyyhän se tästä tuli. Kato sieltä. Kyllähän ne muortan illuusiot siinä vahinkoa tekee. No, Smattis kyllä vähän... Taitaa jäädä, kyllä jää. Joo. No siis tekee joo, mutta ei ole niinku tee yhtään mitään. No. Pitää luottaa poikien, niillä on idea. Joo. No, siellä on visio. Joo. Mä haluun kyllä niinku... Mä tiedän, että Juke on ollut eilen keitolla, mutta... En mä tiedä, että se näin keitolla on ollut. Kuulemma aamu 6 on tullut viestejä. Onks tää sittenkin DP-nelonen? Vai siellä 2-3 puolikasta? Siinä varmaan vähän sillä lailla pelataan ristiin, että koetaan sekuraa vaan last hittejä. Buildit näyttää molemmilla ihan kolmosen buildit, että ollaan äkkiseltä. Jep. No, kyllä se Mars enemmän keskittyy last hitteihin. Itse asiassa Kakohan pelasi Akseen äsken, joten todennäköisempää on, että meillä on myös DP. Niin, ja Marsilla on kuitenkin toi Quelling Blade tuolla. Ei, Quelling... Mikä toi nyt on? Onko se Quelling Blade? Mitä tarkoittaa Quelling? En edes tiedä. Nopeasti täältä kääntäjästä tarkastetaan tilanne. Tukahduttaminen. Tukahdutusterä. Joo. Mennään sitten sillä ilmeisesti. Karkotusterä myöskin voisi olla hyvä. Tukahdutusterä on hyvä. Mennään sillä. Se oli se ensimmäinen käännösvaihtoehto. Mut mitä sillä voidaan karkottaa? Puita. Varmaan baarissa naiset ympäriltä, kun alat kertomaan vähän Dotasta. Oliko huono? Last hitit Omni Knightilla taas. Ihan samalla kuin viime pelissäkin on todella paljon vahvempi alku kuin Pangolla.
muuten, muuten aika tasaista. Sekä Muerta että Luna on joutuneet hieman ahteelle ilmeisesti. Mutta niinku... Niin. Tom, niin ei jos... Niin, no. Sillä on hyvin vaikea hävitä toi linja Fixon ykkösellä. Se on kyllä päästä meleitä vastaan. Ranged herralla on vähän ahtava, vähän niinku hankalampaa. Tai Rangedia vastaan, mutta sit taas... Joo. Mut taas toisaalta sieltä löytyy niin paljon... Helargeria ja Varvoria sun muuta, niin... Täällä ominalla treidaaminen on kyllä yhtä iloa ja auvaa, kun ihan sama miten vielä tekee, niin satanasti lyöt kovempaa ja parannat itsensä siihen päälle. Just näin. Voitain metsähengen. Sieltä nyt on kun se lyö hirvittävän paljon, niin ei se käy oikeastaan. Vähän kutittelee. Tarkoitit swashbucklea. Kyllä. Joka tuo tietenkin... Tuota... Solki! Mitä? Kysyn vähän vaan. Nyt on Jugetsulla ongelmatilanne. Älä nyt kun se hero tekee hirvittävästi duunia. Kyllä mä edelleen uskon tässä tää voi toimii. Siellä muuten... Muerta muuten jää! Muerta jää! Se on ai viides täkki, se on todella paljon vahinkoa. Mitä sä olit sanomassa siitä Jugetsun Shadow Demonista just tuolla tilannetta? Aivan vitu paska. sinne muuten jää Disruptorikin, jos ei osaa väistää noita Shadow Poisoneita, koska siinä kun se viidennestäkin saa, niin se damage on aika hurja. Saman aikaan toisella saadaan tiputettua DP Kipen toimesta. En tiedä millä, olisiko siellä tuumbi heitetty maahan, olettaisin. Oli, koska Kimmo kuoli kuitenkin tosta jo hyvän aikaa sitten, niin siellä on kakka, siellähän se kakkahusi on. Ja saman aikaan Jukatsu hakee sieltä vielä se Disruptorikin topista, ja nyt on muuten Muertalla hankala tilanne. Hetken aikaa. Late Vertissä Jukatsu Shadow Demon ykkösenä. Sanonpahan vaan. Sanon vaan, mut mä... Ei oo, ihan käsittämättä. Tässä näkyy tää ero, tiedätkö, Arkon pelaajan ja Ancient pelaajan välillä. Se on just näin. Itse asiassa Immortal pelaaja. Onko Immortal nyt? Niin siis sinä. Ei vaan. Juke. En edes muistanut tällaista. Ja mitä sä sanoit, kun sä puhuit muutenkin? Mistä sä puhuit? Totta, siis hallitsija. Ja kuolematon. Niin, ja sä sanoit kato, muutenkin. Siellä muuten nokkavasti ei mennä sinne Silenceen, vaan jäädään seisomaan siihen ja spämmätään sitä Shadow Poisonia niin, että taas Muerta jää. Joo. Muertalla on, no on TP auki sen kohtaan, kun spawnaa, mutta niin jää kyllä Disruptorikin. Tästä tulee... Näytäpä Shadow Demonin itemeitä. Ei siellä mitään. Ei tarvitse. Shadow Poison tekee aivan järkyttävää lämää. Joo, mutta... Ja Dagoni tulossa. Nyt mennään kovaa. Minä pidän tästä. Se right-klikki teki... ...yllättävän paljon. Ihan hyödytön tää SD-tuumaa chattikin. Chatti saa vittuilla tosta mun SD... Ja minäkö mukaan in? No siis saat, mutta niinku tuutte vielä näkemään, kun ei se tuu tekemään yhtään mitään se herra. Alkupeli on jo omistettu, ensimmäinen 10 minuuttia kohta takana ja aika vahva johtoasema. Joo. Kyllä nyt IVP:n puolella. Ei nyt mitään maata mullistavaa, mutta ja. Kuitenkin. Sieltä menee Swashbuckle niukasti ohi. Kipe, kysymysmerkki. Pois sieltä! Älä miski! Jugetsu tulee gankille. Siinä muuten jää, siellä on ulti auki. Siinä ei paljon lähdetä pakoon. Pistetään Tombstone maahan. Mars lähtee kävelemään pois, kun ei mitään tehtävissä. Ja Death Prophet jää. Jaa, Kimmo painaa ohi sieltä vähän skilliä, mutta... Se on hyvä, nappeja on painettu ja nyt se kuolee sinne. Kipe vaan kävelee pois. Ai ei kuolema! Ai ei kävellytkään. Lähellä käytiin. Vähän käytiin rohkeasti sillä painavassa se yksi puu vielä. Handels näkee tilaisuuden, että heittää vasaralla. On muuten metsähenki yhden vasaran päässä kuolemasta. DP hyppyy teleen midiin, koska... Pango varmaan joutuu ottamaan pakkia. Tuli täyttämään pullon, ei tarvitse ottaa pakkia. Ja siellä on muuten pyörimiset auki. Joten nyt olisi ehkä paikka koittaa rankoa vähän Handelsia. Mutta tehdäänkö niin? Handels on muuten
No siellä regeneraation runeen pullossa ei hirveästi ehkä sit pelata mikään. Löytyy manaa vaikka tappelun aikanakin. Vai mites se nykyään meneekään? Kipe! Kipe! No. Oh. Kimmo tekee Kimmon juttuja, se on undying, niin se on käytännön kuolematon. Niin, sehän on siellä nimessä tavallaan, sehän rakennettu on. Sieltä tulee vielä Death Prophet vielä lakaisemaan pöydän, niin johki sinne jää. Kakon saattaa juuri ja juuri saada, niin siitä tiputeltua ei onnistu sekään. Hankala tilanne. Sieltä tuplatappu DPlle, olisi ehkä voinut säästää sen myöskin tuosta Marsille, mutta kyllä DPnkin sillä rahalla taikoja tekee. Niin, en mä tiedä kumpi, niin. No okei, okay. On siellä DP. Siellä popataan eksorsismi. Haetaan sieltä, taputellaan T1:stä alas samaan aikaan topissa. Nyt on muuten Teacherilla on kyllä ahdasta. Neljänneksi olempana Networkissa. Ja joutuu halamaan tornia. Handels tulee rotatoi toppiin, miettii, että saisiko sen muortan sieltä haettua. Sieltä saatiin infot, missä muorta on. Täys tappeluvalmius. Tajutaan kuitenkin lähteä kävelemään pois, ei käydä kyttäleen tornille. Siinä kun olisi blinkki, mutta niin... toi... Hannu ottaa sen kiinni. Hetkinen, näin muuten on. Siinä kuitenkin kunnioittaa muortan ultia ja ehkä nyt mahdollisia TP:itä, mitkä olisi pitänyt tulla, mutta ei tullut. Otetaan pakkia. Johkis vaihtui midin farmaamaan ja alatorni sillä välin todennäköisesti kaatuu. Ei, eksorsismi loppui. Sieltä tulee telet sisään. Vaihdetaan nappeja. Hannu ei tunne kipua. Siellä on repelit, siellä on... Mä en tiedäkään, että toi voi kävellä tosta. Guardian Angel. Joo, se on nykyään... Dissun tota... Nykyään tuossa repeissä sellainen. Joo. Kaikkea sitä oppii. Eiku hetkinen, mistä se tulee? Varmaan Guardian Angelista. En minä tiedä, en ole tätä versiota Omnista itse asiassa edes pelannut. Sama. Mut en tosiaan... Ekassa pelissä opittiin... Phoenixin ulti ja... päivän tuloja. Dissu, ulti popataan, sinne jää taas Death Prophet. Snottis, mihin sä meet? No, se menee valtaan. Nyt siihen kun pysähtyis, kääntyis ympäri ehkä. Ei, voi metsän henki, minkä teit. Ei mahtunut siitä pienelle sillalle. Ja Jukets on nälkäisenä lähtee heti, että hetkinen, täällähän on minulle kohde. Ei tarvitse ottaa pakkeja, joka ikinen Shadow Poisoni osuu. Huhhuh. No tuo meni vähän ohi. Tää annetaan se anteeksi, koska seuraava osuu. Sitten sieltä tulee Disrupti, naps. Saadaan neljä stäkki, saadaan viideskin stäkki. Ja sen jälkeen sitten damagea on taas valtavat määrät. Näin. Mistä kipe oikein tuli ton? Herranen aika. Ja sitten jäi DP2. Mistä nyt se letku kiinni, jos sulla on se? Ei muuta auta mitään, koska tuota damagea on niin paljon. Joo, ja Kimmo vaan kävelee. Jukketsu on jumalainen. Ihan turha herra. Voi jaapi, et ole näin väärässä ollut sitten varmaan viime kästin. Siellä on Dagoni muuten valmis, tulee courierilla. Mä en edelleenkään suostu myöntämään, että mä oon väärässä. Sitten Blinkki ja sitten Agha-nimi. Siinä on loistava buildi Shadow Demonilla. Mä oon itse asiassa usein miettinyt, että tää voisi toimia. En oo uskallanut kokeilla, koska en ole niin kova pelaaja, mutta iloa tuottaa, että se näin on. Hetkinen, mä muuten... Sä tunnet tommonen... pylpyrä, niin nähdään, että kumpi joukkue sai ekasta matkasta pistää. Ei se tuu jäämään siihen. Ihan turhaa. Ei, Omninaat kävelee pois tyytyväisenä kuin Naantalin aurinko. Käveleekö Naantalin aurinko pois? En minä tiedä. Siis, no en mä kuka tiedä, ei, mä vaan kysyin. Kuka ei lähtisi pois Naantalista? Mitä hittoa siellä edes? Nimenomaan kun Turku on naapurissa, niin kuka ei lähtisi Turkuun sieltä? No siis, tämä on ihan hyvä pointti, että Naantali on kuitenkin ehkä se voitto. No niin. Sieltä napataan kipe paluupostiin ja lähetetään selkeän Timbuktuun. Saman aikaan ylhäällä Teacher jää taas. Popataan ultia. Koitan saada Jukketsusta isot rahat, mutta ei muuten auta mikään. Ei ole mitään toivoa tässä misterillä. Se on vaan snipsnaps ja Jukketsu on ylijumalainen. Jännä, että herra, joka ei tee mitään, on top network. No hei, no. Se nyt tuli ottamaan sen läästi, niin Hannuhan tuossa teki asioita. Sovitaan vaikka sitten niin, jos sinulle siitä parempi mieli tulee. Joo. Alhaalla pingataan Marssia, tarvittiin nähdä vilaukselta jostain. Tentään torni, näppärää. Vienoiden muutaman tonnin etu tällä hetkellä IVP:n puolella. Pangolierillä haste pullossa.
voisi olla menoaika. Onko Spango muuten saanut jo? Siellä on Diffusal Blade taskussa, kyllä. Ja sillä lihotetaan, käytetään defensiivisesti ja mennään vaan pois. Vielä yksi T1 jäljellä Deran puolella. Radiantilla myöskin yksi midi. Jaa, Snottis, käyttääkö ultin? Olisi voinut käyttää, ei päästänyt sitä ulos, ei ehkä nähnyt sitä DPtä siinä yläpuolella, ihan mahdollista. Olisi voinut antaa pienen avauksen on muulle joukkueelle tehdä taikatemppuja. Ja Hannulla on ainakin vielä nollan virheen peli. Olisiko jopa Jukella kans? Se nähdään sitäkin täältä jostain, kuolemat. Kun löydän oikein napin. Kyllä. Joo. 11.02. Aika paljon hyvin niinku Herolta, joka ei tee mitään. No se on just näin. Siellä alkaa esimerkiksi olla. Marsellakin on blinkkiä taskussa. Selkeästi ihan haetaan sitä peliä, kun nää ahdistella toi midistä T1 alas. Ja. Smoke. Siellä tiedetään, että se Mars hakee sitä. Se blinkki on tiedossa. Toivotaan suorastaan, että se hyppäisi sisään tuohon Handelsiin, jota se ei saa alas. Shadow Demonilla on blinkki myös valmiina. Ei saa sitä osumaan kuitenkaan Marsiin. Se olisi ollut se targetti todennäköisesti, niin saadaan sieltä blinkki pois päältä pitkäksi aikaa. Nyt saatiin info, että siellä on vihulla on vardi. Hetkinen. Onko tässä kaksi? Siellä on Hannu siis. Kaksi vardia tässä midissä ihan vierekkäin. Sieltä popataan Gentrosta, sieltä tulee Dissun ulti ja sieltä tulee Pankon pyörimistä. Snottis jää, Luna pääsee hyökkäämään sisään, Eclipse päällä. Sinne jää Mister, Metsän hengen pitäisi nyt ottaa jo pakkia, Mars jää, mutta Metsänki koittaa saada sieltä yhden tapon, koska tajuaa, että ei pakotietä ei ole ja sinne jää hänkin. Teacher jää, pääsee yksin farmaamaan, tilaa tavallaan tehty, mutta aika kalliilla hinnalla siinä 4 heroa tippo. Ja en tiedä, oltaisiko Juke niin, kriipis. Saattaa olla. Mitä tuossa niinku olin sanomassa ennen tota fightia, niin lopputulos olisi ollut juurikin se, eli en mä näe, jos ne tossa tilanteessa menee tonne ja siellä on Hannu hengissä, niin ei tuolla vaan riitä läpsy siihen, että ne sais tapettu oikeastaan yhtä enempää. Ei siellä ilman muodettaista vahinkoa yksi arvosti ei hirveästi ole. Ei, ja sitten Guomni ulti vie kaikki fysikaalisen damagen vielä pois, niin ei vaan riitä. Okei, siellä on aika paljon magic damagea, niin DP, Dissu ja Pangoja varsinkin osalta, mutta joka tapauksessa. Mä olisin halunnut kyllä niinku siitä draftausvaiheessa saada niinku IVB-puolelta kuulla niinku tiimin tota keskustelua, että mitä tätä ennen Shadow Demon pikkiä juteltiin ennen sitä litchiä. No siis, kuinka pitkälle se oli suunniteltu? Mä oon ihan varma, että SD alun perin olisi pikattu Snottikselle. Ja sit se vaan jossain kohtaa todettiin, että ei Juke pikku jikku sieltä liittyy. Pikku darrapäistä. Mä pelaan sitten. Trust me bro. Ja asiantuntavasti muuten Dagonia ei lähdetä uppaamaan. Todetaan, että se yksi leveli riittää. Sillä saadaan tiputettua sieltä sen nimenomaan se. Esimerkiksi se muorta, mikä sieltä löytyy. Herranen aika. Nyt on muuten hankala tiellä muorta. Se varmaan just ulti popataan, mutta sillä ei ole mitään merkitystä. Kun ei vielä ole mustan kuninkaan baaria taskussa. Ei siellä ole edes yhtäkään farmausesinettä ja tuon ansiosta ei ole vielä niinku tämän jälkeenkään. Miten niin ei ole? Siellä on Falcon Blade taas. Falcon Blade, pelin paras esine. Jep. Radiant's middle tower is hanging on by a brick. On ajettu melko ahtaalle. Nuoret hurjat tässä. Tässä nyt ehkä on myöskin tietysti, jos tästä nyt lähdettäisiin arvailemaan niin nimen perusta, että tosiaan oli kyseessä hieman nuoria poikia, niin nyt vanha setä näyttää, miten sitä draftin tai metan ohi pelataan. Joo. Niin siis, IVP:llä on tää 4 supportin taktiikka täällä. Ei ole Lunaa hirvittävästi näkynyt peleillä, mutta se farmaa sen verran vauhdilla, että se tulee olemaan aika käynnissä jossakin kohtaa, kunhan se vaan hakkaa noita krepejä. Mitäs sinne on saatu? Siellä on Mantas Taide jo taskussa ja sekä Mask of Madness. Siinä vahinko alkaa olla siellä mutta herkullisia stäkkejä, mitkä Luna ehdottomasti olisi halunnut, mutta ei ole tilaa. Metsänhenki löytää muuten Lunan sieltä. Painetaanko R-stä? Ei paineta. Painetaanko pönttö? Painetaan pönttö. Ei.
ei mitään hyötyä. Et sä Kimmo paina pöttöä tohon. Muodetta on saanut lopultakin Malstormin valmiiksi. Pystyy hieman jopa farmaamaan, mutta... No. Jälkeen on jääty pahasti. Muodetta viidenneksi viimeisenä. Tilanne on huolestuttava suorastaan nuorelle Hurjille. Joo, no, mut... Tiukka kolmoisjohto IVP:llä Netverteissä. Kato, meneekö Luna, onko se niin sanotusta jyrkibildissä vai onko se right click buildissä? Kyllä sitä right clickia tehdään kovasti. Joo. Seuraavaksi lähdetään baariin. Mennään vaan. Joo. Tässä on vähän se ohdistuttua nuori Hurjin puolelta, että sinne ei ole ilmestynyt yhtäkään esinettä taskuun aika moneen minuuttiin. Marssaa kohta BKB, mutta se ei ehkä ole niin iso esine. Se on pakollinen, mutta ei ehkä niin iso vielä tässä kohtaa. Ei oo, ei. Sen jälkeen Desolator. Pangollakin puuttuu vielä pari kiloa, että saisi Aghanimin. Toi Omni alkaa olemaan kanssa siinä tilassa, että siihen joutuu käyttämään ihan järkyttävän paljon skillejä, että se saadaan tuolta alas. Enkä mä oikein näe, saadaanko sitä alas. Siinäkään tapauksessa. IVP taitaa mennä taputtelemaan suurta ja mahtavaa Roshania. Ja menee kiinni. Midi tolppa lähtee. Se on pieni hinta Roshanista. Saako ne se? Kyllä sieltä Shadow Demoni lässäyttää kohta 10 stackia, niin Roshanilta menee kolmassa HP:stä samalla. Tiet saatana sieltäkin viimeinen T1. Tap. Hitaasti, mutta tap, varmasti. Tap. Sieltä tarvitaan vähän haistella, että olisikohan Tormentoreikon hakee. Mitäs se täällä tapahtuu? Roshanin johkiksella. Roshanin Aegis. Asiantuntuvasti suoraan telee toppiin farmaamaan nyt Aegiksen kanssa, kun se on niin paljon tehokkaampaa se Aegis taskussa. Muutia kyttäilemään, että tulisikohan sieltä joku, kun johkis näyttäytyy tuolla topissa lunallaan. Se on kyllä tärkeetä, että toi Aegis on taskussa, kun hakataan täällä ankka. Kyllä, perinteinen ankkapeli. Täällä valmistaudutaan varmaan ottamaan Tormentori. Todetaan, että vihollinen varmaan puskee kohta, ne otetaan se pois ennen kuin pois ehtii. Kipe menee siellä GG-bootseihin, heti pörttiteminä. Kyllä tässäkin aikaa menee. Disruptoria melkein vähän rangaistaa, mutta... Siellä yksilössä tiimillä ei tällä hetkellä ole vahinkoa juurikaan. Ei. Pango taisi saada juuri Aghanimin valmiiksi. Siellä on ilmestynyt BKB, mutta on vielä matkaa Desolaattoriin. Se Desolaattori on valtava timingi Marsille. Sen jälkeen lyödään todella kovaa vulva... Mikä vulvarkki on se kolmaskille? Katse Rebukeillä. Joo. Mutta niin kuin mä olisin... Jos nyt tälle jälkikäteen saa ajatella, mä olisin kyllä pistänyt DPn enemmän kolmoseksi ja Marsin neloseksi kuin toistepäin. Niin, ne osaa sanoa. Molemmat on molemmissa positioissa ihan mahdollisia. Joo. DP4 vaan kuulostaa vähän hassulta. Siinä ei ole kyllä kitissä hirveästi muuta, kun vähän pystyy puskemaan sitten nopeammin, mutta kun sitä ei päästy tekemään, niin ei se oikein auta. Ei. DP ehkä nauttisi sitä pienestä expa-edusta, mikä voisi olla tarjolla, että jos täältä katsotaan, niin jep. Sen sijaan leveleissä on jälty jälkeen Lunalla on hyvin vahva etulyöntiasema tasoissa. Nyt haetaan midistä T2, DP telee pois. Ja samalla, hetkinen. Miksi metsähenki telee midin sellas, kun DP telee toppiin? Siellä parataan nappeja, johkis vaan kävelee pois, BKB päällä. Ei oikein saada mitään kiinni kummankin joukkueen toimesta. Mutta sieltä Jukatsu löysi DPn. Saadaanko edes Disruptori tiputettua? Se on juuri ja juuri rangella, kyllä. Metsähenki on niin, nyt on muuten Handels pulassa. Toi Silence tekee töitä. Ei saada painettua mitään nappeja, kun muodettan haamut vaan pyörii siinä ympyrää kuin sirkuspyörässä. Annu oli ehkä pikkasen pitkällä. Ja lähdetään vielä jahtaamaan lisää. Popataan DPn Exorcism ulti
siihen ja kuulutus sieltä jahtaamaan, mutta ei tarvitse saada mitään oikein kiinni, kun ei vaan ole hidastusta. Pangon pitäisi hyvätä päälle ja painaa tuosta Diffusal Bladeista, niin ehkä jotain voisi aikaiseksi. Mars epäonnisesti työntää vaan lunan kauemmaksi. Mut joo, tää oli kyllä iso, tää oli hyvin iso fightti. Sieltä niin saadaan lunasta illut, kun tää Shadow Demonin toimesta, joka kulma ei tee mitään. Saadaan sillä katsottua DP. Ja Johkis. Johkista ei pelota, Johkiksella Mask of Madness hiilaa nopeammin kuin mitä ehti ottamaan vahinkoa. Ja sinne jää myöskin Kago. Uhuh. Tavallaan hyvä huntti, hyvät lähdettiin puskeen päälle, mutta kun ei vaan saatu ketään kiinni ennen jokea, niin olisi ehkä pitänyt siinä kohtaa lähteä vaan pakittaa ja myöntää, että nyt meni DPn ulti hukkaan. Jep. Ja sieltä tuli tippi. Jukelta. Kuten tapanaan sanoa, niin ei pidä antaa pelolle valtaa. Sinne jää dissu. Ei jää. Kyllä jää. Jää. Juketsu sieltä painoi vielä taikanapin ja... Schnee-schnaa, kuin snappi ikään. Tuo pieni krokotiili. Joo. Kiitos, en oo snappista kuullut. Ties koska viimeksi. Varmaan 10 vuotta aikaa. En tiedä mistä se tuli, täytyy kyllä myöntää. Handels nappaa metsähengestä, metsänkin poppaa ultin, siinä vähän ehkä paniikinomaisesti toteaa, että mennään nyt sitten päälle, kun tätä nappia on kerran painettu ja yritetään päästä pakoon, päästään jo ehkä sieltä pakenemaan, midistä tippuu torni ja sinne jää DP, ei ole työkaluja tuosta tilanteesta pakenemiseen. Joo, nyt ollaan näin. Lunan yhdessä vahvuudessa, eli tässä on hirvittävässä puskussa. Ja sit kun toi SD tekee sit vielä kopiot, niin se niin, puskee. Niin, se on kumma. Siis, sanoitko sä juuri, että SD tekee... Kopiot, kyllä. Niin, se tekee. Siis oliko siinä semmonen niinku... Niin no, siis käyttää skilli. Niin, se... Tosi ristiriidinen lausunto siihen aiempaan, se ei tee mitään. No mutta joo, ymmärrän kyllä, että nämä on hankalia nämä suomen kielen sanat, että varmaan jonkunlainen ajatusvirhe siinä ja sanoit jotain muuta kuin tarkoitit. Juuri näin. Sieltä tiputetaan dissu taas. Nyt täyttää vähän siltä, että nuoret hurjat ovat ehkä kenties hieman tiltissä. Sieltä käydään hieman kummallisesti heitetty nyt muutama henki jo menemään. Mut siellä toisaalta, no, muoretta farmaa. Muoretta farmaa, onko muoretella mitään työkaluja tulevaisuudessakaan? Siellä on kohta BKB, sit kun BKB saadaan, voidaan papata ulti ja BKB samaan aikaan, ja sen jälkeen ollaan hetken aikaa kuolemattomia, tehdään paljon vahinkoa, mutta riittääkö se? En tiedä, en. Se nähdään. Haluaisin väittää, että tällä hetkellä en usko. Mites Marsin Desolatorille kuuluu? Se on otettu pois jonosta ainakin. Tarkoitus, että se on kenties tulossa vai? No okei, toi... Tiimi kyllä tarvii damakee, mutta kyllä tarvii joku frontlinein sinne kanssa. Muorta paikatti sieltä muuten Nemesis Kursen juuri itselleen. Et? Herkullinen. Herkullinen. Kun DP ei tuu olemaan frontline hero tässä. Ei näillä farmeilla. Sillä armoria jonkun verran jo, mutta se ei kyllä sulla riittää. Ei se on. Ja mä tykkään siinä, että Marssi teki sitten sitä sen läskin. Sinne vaan tarvitaan sitä frontlinea. Hiljasta on. En keksi siis kirveästi mitään sanottavaa. Tässä nyt kyttänä tätä pusketaan pikkuhiljaa illalla high groundia ja korkeaa maata ja katsotaan mitä tapahtuu. Odotellaan, että jos sieltä vaikka nuoret hurjat painaisi väärää nappia väärään aikaan. Siinä oli tärkeä klimpse. Teacheri on hieman ehkä off position täällä, mutta ei jää kiinni, kun siellä ei ole visioita kolmiossa. Aika... Paha virhe ehkä tavallaan tuosta IVV:n puolelta, että se kolmiota ei ole haltuun, vaan otetaan tilaa farmata. Mutta taas toisaalta myöskin Muertalta aika munakas muuvi, koska myöskään heillä ei ole visioa siellä. Niin... Siellä oli hetki sitten, ihan niin kuin 10 sekuntia sitten tässä oli. No joo, oli, mutta niin kuin ei löydy kuitenkaan tonne.
kolmion pohjoisosaan visiota. Että jos siellä olisi ollut jostain vihulla, niitä, niin... Jostain niitä kätyreitä pitää löytää. Se on ihan täysin tosi. Viisausriimu taskuun. En nyt oikein vieläkään ole muertolle hirvittävästi esineitä. Ei ole oikein mitään. Tosin ei muertta tarvi mitään muuta kuin Falcon Blade. Ei, toi on ultista. Toi 100 hyökkäysvahinko lisää on aika valtava määrä. Ei. Things are looking dire from Dyer's bottom tower. Mutta toisaalta kun vastassa on Omni, niin se hyökkäysvahinko on vähän niin kuin... Se on taikavahinkoa. Se on ihan hyvä. Onko? Se siinä. Se on ehkä se ainut olinkuoris, mitä tässä nyt nuorisolta vahvasti tällä hetkellä on. Ja toisaalta se, että no haikkarin on todella hankala päästä. Siellä on niin vahvat counter-initiaatit tuon Marsin kanssa, että... Ja Exorcismi siihen päälle, että jos sieltä pitäisi oikeasti puskena haikkariin, Mars hyppää backlineen, pistää siitä arenan sisään, Exorcismi popataan toisella puolella, joukkossa taas splittiin, ja silloin IVP sulaisi 10, ehkä 15 sekunnissa, koska vahinko on tosi vähän, mutta... Niin. Kuitenkin. Tai jos sulaa laisinkaan, koska vahinko on hyvin vähän. Ehkä siis tota... Luna painaa PKP:n ja ultin päälle ja... Hemmetti, kun en puhunut sun päälle, koska piti juuri sanoa, että Mortalla oli siellä jonossa Dragonlanceja ja muuta, mutta totesi, että toi Mjölneri olisi huomattavasti vahvempi esine ja kesken sun puheenvuorossa sieltä vaihtoikin sen Mjölnerin sinne. Oh. Koska se on se vahinko, mitä todennäköisesti tarvitaan. Joo, on. Tower, pakko sanoa lack of damage, koska en osannut suomentaa sitä nopeasti. Vahingon puutostila. Vakava sairaus. Pongo ei ole päässyt hirvittävästi nauttimaan eikä vetämään isoja rolleja. Eikä... Vähän kiusallisesti nyt annetaan muortalle kyllä niin kuin tilaa vaan farmata. Eikä itse päästä tekemään oikein mitään. Okei, sieltä saatiin pango kiinni. Saakin jukettua sinne yksin tehtyä mitään. Vähän vahvasti... Jos siellä on ei kyllä, sieltä Handels tulee viimeistelemään. Nips, naps ja pois pelistä. Nips, naps ja... Snappi. Riksirax ja Fox oli sen sijaan sitten taas ne kelloksen... Kyllä. ...veljekset. Riisimuroissa. Maksettu mainos. Ei... Joo, aamiainen päivän tärkeä ateria, muistakaa. Joo. Ja muroista tuli mieleen, että Johkis eilen sanoi, että se piti paketillisen muroja. Aika rohkea veto, tai ehkä siinä on suorilta. Se salainen supervoima. Joo. Kippari Kalle vetää pinaattia, Johkis vetää muroja. Kuten lapsen kuuluukin. Kyllä, Unjay itse. Nyt mennään haikkariin vähän vauhdikkaammin, siihen mutta jää aika tota noin, niin selkeästi. Taas vähän, oltiin vähän liian rohkeasti siellä tornin vieressä ja siitä rankaistaan välittömästi. Handelsilla on siellä blinkkiä harppuna, niin sitä ei paeta. Kyläktorikin löytänyt tiensä taskuun. Vahinkoa on. Voin tässä 32 minuutin kohdalla myös sanoa, että DB plus 4 niin on aivan käsittämättömän turhaa hero. Vähän niinku Shadow Demon 3 uskoisin. No siis just näin. Joka ei vieläkään kuollut kertaakaan. Ei tuolta vaan löydy toolkittiä, että miten toi pusku saatais pysäytettyä. Se on kyllä siis, tässä on vielä se huvittava puoli, että siinä vaiheessa kun Mortal alkaa tekemään vahinkoa, niin sit meillä on silti vielä se Shadow Demonin Disruption siellä, jolla se damage vaan yksinkertaisesti varastetaan. Jep. Ja sitten kolistellaan menemään kuin viimeistä päivää. Ja sitten mennään kolmio farmaamaan. Iisarilla. Ja nuorien hurjien kannalta niin vähän huolestuttava toi muerta ei farmaa tällä hetkellä. Okei, ei, sieltä lähdetään vaan peliä. Johkis taisi ehkä kilahtaa topissa. Joo. Hetkellisesti, niin lähdetään Smokella hakemaan. Nyt on muuten hyvännäköinen tilanne, koska Johkis ei pääse kyllä tilanteeseen mukaan. Siellä valmistaudutaan hakemaan Roshani botista ja puskemalla esityy ylälinja, mutta Johkis menee hakkaa vielä sieltä yhden käämpi. Hetkinen, kipe jäi. Se ei riitä vielä mihinkään, sillä ei ole mitään merkitystä. Sen sijaan saadaan Snottiskin otettua. Ja tämä muuten aukaisee tien sitten Roshanille, jos tuosta saadaan vielä kaveri hengiltä. Kylläpä sitä autokamera nyt kusettaa mua harmillisesti, että hypättiin juuri pois. Kuolemaan, mutta kyllä kaikki kiertii, mitä se tulee käymään. Muorta poppaa ultin siellä, että saadaan tavoitettua Roshanin nopeammin alas. Ja... Nyt on muuten
hyvä kääntö. Siis ei tuolla vielä peliä voiteta, mutta saatiin niinku denyttyä sen Rossonin viholliselta, vaikka sille itsekään tehtäisi niin paljon välttämättä, niin ainakaan vihollinen ei pääse sen turvin puskemaan haikkariin turvallisella mielellä. Jire pystytti muuten sotalipun. Ai että! Pelin tärkein esine, Rossan's Banner. Minnekään se meni? No kyllä. Missä se on? Tehtiinkö sille tuossa patchissa? Ei yhtään mitään, koska se on jo täydellinen. Näin, se on nähtävä. Hetki, mihin? Vai tuhoutuiko siinä nopeasti, että sillä ei mitään väliä? Se on sieltä löytyy. Kauan piti jättää. Mä oon tykännyt kertoa näistä turhista asioista, ja toi sotalippu on kans semmonen aivan käsittämättömän siis turha. Mä nautin sen Dream Leaguein 2-2 kaudella, kun ne kästeritkin alkoi tuhoutumaan siihen, että mitä hittoa tällä tekee. Kun... Joo, siellä, siellä oli neljä, jolla oli inventaarissa neljä niitä lippuja, joo, niitä ei vaan käytetty mihinkään. En muista millä joukkueella, sitten lopulta lyötiin kaikille linjoille yhtä aikaa ne liput, että hei tästä on hyvä, puskutaan kaikkia linjoja kovaa. Eikä ne tehnyt yhtään. Juurikin näin. Siinä vaiheessa oli raperi ja sun muuta vastassa, niin ei paljon kiinnostanut se 50% lisää vahinkoja ja HP:ta, mikä kuulostaa paljon enemmältä kuin se oikeasti on. Joo, että onko se lippu vai onko se agha, niin käytännössä saman arvoisia. Kyllä. Tuosta Rossani haetaan useimmiten silloin, kun siihen on sopiva rako, että sitä ei ehkä pystytä niin pitkälle optimoimaan, että odotetaan seuraavaa yötä. Ehkä pitäisi. En tiedä. Okei, siellä DPltä löytyy Shiva. Se tekee jo hieman asioita. Sen jälkeen mennään Eoli. Olisin ehkä tehnyt itse Eolin tuossa en-Shivaa jo. Että sama. Sen veilin perään. Shiva on kyllä hyvä esine. Se on aika kallis tolleen boss neloselle. Kyllä, Mars luopui Desolator-ideasta ja tekikin Assault-kuirassin. Tässä katsotaan vähän, no se tulisi moke, voidaan sitä ennen nopeasti pelkästä esineitä. Siellä on Mortas on Dragonlancen taskuun ja löytyy se Mjölnri tosiaan. Kyllä mä tykkään tosta aseesta aika paljon. Se sieltä lähtee. Shadow Demon on tehnyt jossain vaiheessa Eon Diskin. Todettu, että ei haluta tippua siinä instant, kun Mars hyppää päälle. Mutta ja siellä on tosiaan myös Dagon 1. Dagon 1 on se. Sillä saatiin alkupelissä sitä momentumia tehtyä. Niin mä, joo, ajattelin, jos on... Ei. Hetkinen seis. DP on, hetkinen seis. DP on ihan vituun turhaa. Oho. Eikä saada tuota dissonance-kykyjä osumaan kunnolla, vaan niistä jostain vaan ohi tai läpi. Tää peli on... Tää voi olla. Johkis on vähän vaara vöhkeellä siellä, mutta ei oo sitä aikista nimittäin. Johkis näkyy vähän voimafantasioita ja... Jaa, kyllähän sitten toi aaristamaan, niin kyllä se muoretta sieltä vaan lyö. Mut sieltä tarvitsis vähän rappua. Sieltä se Dagoni pamahtaa. Siellä on vielä aikis niin. Jäljellä toinen elämä. Luna osti takaisin ehti, kun mestoille tulee telellä bottiin ja juoksee ei, sieltä. Muorta ei kestä sekuntiakaan sen Linsuttin jälkeen. Sinne jää muuten metsän henkiin todennäköisesti vielä ja niinhän se myös jää. Sitä, siinä ei pyöriminen paljon auta, kun Byte vahinkoa alkaa Omninaitti siis lyödä. Siellä on Kanda jo taskussa. Huhhuh. Nyt on tempoa. Se vei joku 4/5 helaa tuolta. Muertalta. Kyllä. Hetkellä aika näytti hyvältä, mutta ei vaan riitä. Vaikeaksi menee nuorille hurjille. Ostiks Johkis takaisin? Osti takaisin, kyllä. Halusin päästä vielä takaisin, että päästään lopettamaan peliä. Sinne jää taas DP. Siis herranjumala. Kyllä tämä hankala tilanne nyt on. Johkis ei tunne pelkoa. Ei anna pelolle valtaa. Naps, naps. Metsänhenki lähtee vaihtopenkille ja sinne menee myöskin seuraavaksi Disruptori Gross Herjog. Ja tää voitais kyllä koolata tää peli tää on. Siinä ei paljon ole sanomista. Luna on kohta level 25 sieltä, sen jälkeen sieltä saadaan auki tuo. Noni, tulihan se kooli sieltä. Painotuksen lisä ja GG huudettu. Peli on valmis ja 1-1. Mä voin ottaa vähän takaisin tosta. Onko näin? Onko näin? Meinaatko, että Shadow Demon no, oli sittenkin ihan vaan, hyvä? Voin vähän ottaa takaisin siitä, että tota... Ei toi muoretta sit ollutkaan hyvä ero. Kyllä se olisi ehkä ollut, mutta silloin oli vaan todella ahdasta sitä Shadow Demonia vastaan, joka teki jumalan työtä enemmän kuin Omninite konsanaan. 15.0.17, ei se oikeastaan tehnyt yhtään mitään tossa.
Shadow Demon tosiaan, juu, paljonko niitä tappoja oli yhteensä? 34, ja niistä oli Shadow Demon mukana 32. Joo, joo. Kaikenlaista. Oli puskassa vähän hönkimässä. Noin damaget on kyllä hauskoja, siellä on supportit on alle 10 tonnissa molemmat. Kyllä, ja sen sijaan Kurerolessa on aika tasoissa. Joo. 1-1. Joo. Kaikenlaista. Kaikenlaista. Tämä ehkä, joo. Voin mä nyt sanoa, että Juketsu ajoi tota heroa ihan hyvin. Silleen semi-decent. En mä nyt sano hyvin, mutta siis tämä hero ei voi ajaa hyvin, koska se on huono hero. Mitenkäs tota... Ehkä, oliko ehkä tämä mä lopetan tämän... Onko tämä best of 2 vai best of 3? 2. Yes, eli se oli siinä. 1-1. Joo. Joo. Sanotaanko, niin. Mä en tiedä, mitä tuohon sanoisi. Siis molemmat pelit oli yliajeluja, mutta niin kuin vaan eri puolilta. Että jos eka peli oli sellainen, että IVP ei oikein tehnyt yhtään mitään koko pelissä, niin sitten tämä toinen taas meni ihan täysin toistepäin, että nuoret hurjat ei oikein tehnyt missään vaiheessa yhtään mitään. Kyllä, tavallaan tai siis ei tavallaan ihan käytännössä, kyllä oli yksisuuntaisia pelejä molemmat loppujen lopuksi. Se oli pelkäsin ensimmäisen pelin jälkeen pahinta IVP:n kannalta, mutta sama. Sieltä saatiin rivit kasaan, ei tiltattu, ei ollut pahaa mieltä joukkueessa. Siitä kun olisi ollut hieman erilainen mentaalikuorma päällä, niin olisi voinut peli mennä hyvin eri tavalla. Mutta siellä varmaan Juketsu kuin kallio konsanaan mennyt kertomaan, että nyt tehdään näin pojat, ja näin me voitetaan. Joo. Ja totta kai, no Juketsu teki paljon asioita, mutta sanotaanko niitäkin myöskin toi Omni-Nightti, että ei siihen oikein ollut mitään vastausta tuolla vihujen puolella. Ei kyllä. Ei oikein. Se ei. Vaan ajeli yli, eikä se... Sitä kiinnostanut oikeastaan Pongo midissä. Sinne vaan torninalle hassuttelemaan. Hyvä. Kiitokset katsojille, kiitokset IVP, kiitokset nuoret hurjat. Siitä oli ilokäs tätä. Oli. Voitte katsoa itse vielä vodin myöhemmin ja miettiä, että mitenkäs meni noin niin kuin omasta mielestä. Joo, älkää kuunnelkaa ilman ääniä toi toinen peli. Siellä saattoi olla jollakin henkilöllä hieman vääriä mielipiteitä jossain kohtaa, mutta... Sattuuhan sitä itse kullekin, joillekin useammin kuin toisille, ja jostain syystä sä oot aina sinä. Niin, nimenomaan. Mutta en mä, siis... Edelleenkään en mä tykännyt tosta draftista. Mut se vaan toimii. Se on. Ajaa vaan. Ei, joskus se menee tälle. Hyvä. Minä katkaisen striimin nyt ja... Mitä onnellisinta lauantai-iltaa kaikille? Oikein hyvää lauantaita ja älkää koskeko alkoholia. Ei ole hyvä tuote se. Oh yeah.